rules-based order. Pelataanhan taas I hope vähän that se. our remaining NATO allies will move swiftly to advance Sweden and Finland's NATO membership. Pelijuomaa, And amid pelijuomaa. Russia's horrific campaign of ethnic cleansing against the Ukrainian people, we must recognize the importance of our shared transatlantic values to push back on Putin's dangerous and bloodthirsty war against Ukraine. So, again, I'm pleased that we are here to support both Ukraine and the ratification of Sweden and Finland into NATO. I'm sure we will have a very strong bipartisan vote this afternoon, and I look forward to continuing to work with NATO Taustalla and kuuluu with our tosiaan tuo colleagues as we USA:n do everything Suomen we can to NATO-jäsenyyden support the ratifiointi success of Ukraine striimi, against että Vladimir Putin. Thank you, se Madam siellä President. pölöttää I taustalla. yield to my co-chair of the Senate NATO Observer Group, Senator Tillis. Madam President. Senator from North Carolina. Thank you, Madam President. I want to thank my friend and colleague, Senator Portman, for his work and his focus on Ukraine. And Kyllä I se want nyt to läpi thank menee, my mutta friend and katsellaan silti. colleague, Senator Mukavahan Shaheen. tätä on It's been a seurata. real pleasure once we started Mukava up the tätä seurata Senate tätä. NATO Observer Group after it had been Mitä dormant mieltä for ne some yleensäkin time. on? Who Voi knew vittu! that it could have been more timely several years ago when we began that process. I was thinking, I've used this analogy before. I grew up in a family of 6 kids. And we, even to this day, have our differences and disagreements. I got one sister I'm pretty sure wouldn't vote for me if she lived in North Carolina. We're not ideologically aligned, but I know she loves me, and I know when our family gets threatened, there's no difference between us. And that's what Vladimir Putin saw on February the 24th. He saw the family of nations in NATO come together like he couldn't possibly have imagined. And he saw two nations, Finland and Sweden, after decades of being non-aligned, saying enough is enough. Now it's time to pick between good and evil. And evil is Vladimir Putin. And good is Western democracies. Western democracies like Finland and Sweden, who respect the rule of law, who respect the rights of their citizens, who respect the free press, who invest in their military, and who will be a net exporter of security the day they enter NATO. As a matter of fact, they're already a very valuable asset to NATO. I've spoken with many of my colleagues in the Department of Defense, many people in uniform. They laud the relationship that they have with the military in Finland and Sweden. They work together on exercises. They know that Finland has a formidable ground force. They know that Sweden has a formidable navy that's going to give us added presence in the Baltics and added presence in the Arctic. Voi vittu, kun se lopetti tuon. The worst possible scenario that Putin never anticipated was a completely unified NATO. Voi vittu, taas tipui. Voi vittu. 1,340 kilometers. Ei tässä tullut taas yhtään mitään. Right up against Russia. That's what he's gotten for his illegal invasion of Ukraine. No onneksi tuo sen pelasti. Thousands are on Vladimir Putin's hands. Now I want to talk a little bit about Finland and Sweden. But I also have to start with that letter. I remember vividly, Senator Shaheen, when we were meeting with Swedish diplomats and we were saying, and defense minister, and we were saying, what could we do to send the signal to the people of Finland and Sweden that the United States is absolutely supportive of their accession to NATO? They said, well, communications would be good. We said, well, we'll do a letter. In 24 hours, we got 80 signatures. Now, the question would be, why not the other 20? Quite honestly, we didn't take the time. Everybody that we went to signed on to the letter, but we thought it was important to get that communication out quickly. And today, we're going to see more than 95 senators, I think even more than that, vote for ratification. Because they understand that Finland and Sweden are investing in their military. They understand that Finland is already at 2% and continuing to invest. They know that Finland has already put on order 64 F-35 Joint Strike Fighters. Why is that extraordinary? Finland is about half the population of my state, North Carolina, about 5.5 million people. They have on order 64 Joint Strike Fighters. We have fewer than 200 in full operation here in the United States. If we, on a per capita basis, were to have as many Joint Strike Fighters as Finland intends to have, we would need more than 4,000. Now let's talk about Sweden. Their industrial base is extraordinary. They have advanced fighter technology.
Vittu mä ihan paska tällä aseella ampumaan. They have an industrial base that can be mobilized. They have an industrial base Koska that's mä already yksinkertaisesti näe noita developing vihollisia. platforms that are NATO interoperable. When they come in, they're not going to have to do some sort of NATO 101. They're going to get to work. They're going to continue the work they're already doing. And in Sweden's case, there are some members here who are concerned about burden sharing and hitting the 2% mark. When we were in Stockholm, we talked about this. When we met with the diplomatic and defense minister, we talked about this. They're on their way. They're committed. Their government officials are committed to getting to 2% funding, and thank goodness. Maybe that sends a message to some of our other NATO countries that they need to get up there. If anything, Ukraine has taught us that we have to be ready, and we have to be at that level of burden sharing. But I'm not the least bit concerned with Finland and Sweden. Voi vittu, sillä oli joku paska-aset, saatana. And they're going to do it on short order. Vittu, I believe Sweden will be there by 2027, early 2028. So, now we have to move forward. Now I am also being a little bit competitive. I'm disappointed that we weren't the first nation, but I also am very optimistic. I'm thrilled that so many nations have already recognized how valuable they will be as full-fledged NATO allies. So we're going to be 22nd. But we're doing it in record time. Everybody knows here. Voi vittu se, miten se meni tuo panostaa, saatana. It takes a long time to cook something in the US Senate. For us to do this in less than a month is absolutely extraordinary. And I hope that the people of Sweden and the people of Finland recognize that that's because the United States Senate has full confidence in them. We welcome them readily, and we look forward to their accession, and this step in ratifying the treaty is a great step. So, Madam President, I encourage all of my members to consider voting for Finland and Sweden. The last thing I'll leave you with is that there are some here who say, well, we can't really worry about Russia. We have to worry about China. We have to worry about both. And NATO's worried about both. If you look at the strategic concept that came out of Madrid, you should also recognize that there were 4 countries from Indo-PACOM who were at a NATO summit. They recognize that we have to look at China and recognize the threat, but they also recognize we have an immediate threat in Europe, and we have to stand together. And with NATO, I'm very proud of how the partners came together. And with Sweden and Finland, I'm going to even be more proud of our alliance when they are full-fledged members. And we're going to work as hard as we can as members of the Senate NATO Observer Group to make sure that the remaining countries follow suit quickly so that we can welcome both of these great nations into the greatest alliance that's ever existed. Thank you, Madam President. Vittu kun on jäänyt nuo ukot tolle seisomaan, niin ärsyttää heitä. Entä sitä oi vittu. Mä oon kyllä kännissä jo. Madam President, I yield back my time. Vittu kun noita askelia kuuluu koko ajan, mutta ei tiedä mistä ne tulee. Kuole paskaa! Voi vittu! Vituttaa tommoset paviaanit. Hyvin kuolivat tossa nuo. Veikari ehkä tässä mapissa on ihan paras ase, mutta ei nyt huonoinkaan oo. Kerkespäs tuhoutua ennen kuin... Huomiointikyky on aina niin vitun matalalla, niin ei aina huomaa noita vihollisia, vaikka ne olisi vieressä.
Madam President. Senator from Missouri. Madam President, I Mikähän rise today to voi discuss mulla on? American Wield of national view. security and the decisions se on that we tota? must make to keep this nation safe. 75! The Senate will Kokeillaan vote laittaa today 90. on whether to Kokeillaan. expand NATO by Se admitting on resetoinut Sweden taas jossain and vaiheessa. Finland. I intend to vote no, and I encourage my colleagues to do the same. And I want to say a word Mitähän or mä two tänään as to tehnyt? why. Ryypännyt. Finland and Sweden want to expand NATO because it is in their national security interest to do so. En mä oikein And fair mitään enough. tänään on muuta tehnyt. The question that should properly be before us, however, is it in the United States' interest to do so? Vikat lomapäivät That's niin what pitää käyttää American foreign hyödykseen. policy is supposed to be about, I thought. It's about American Vittu security, kun ei osu näihin protecting paskoihin. American workers, defending American jobs, securing American prosperity. And I Ja seurannut fear that tietenkin some tuota in this town NATO-keskustelua have lost tuolla sight of that. USAssa. They think Se on American oikein foreign policy is mielenkiintoista about creating a katsottavaa. liberal world order or nation building overseas. With all due respect, they're wrong. Our foreign policy should be about protecting the United Ylettääkö States, se? our freedoms, our No eipä people, tietenkään. our way of life. And expanding NATO, I believe, would not do that. Listen, we should tell the truth about the consequences of the decisions we're going to take today. Expanding NATO will require more United States forces in Europe. Ensi viikolla alkaa More koulut. manpower, more firepower, more resources, more spending. Sähkömieheksi opiskelen but tuossa over the long tosiaan. haul. Että But our greatest foreign adversary is not in Europe. Our greatest foreign se on tuleva adversary ammatti is in sitten. Asia. And when it comes to countering that adversary, we are behind the game. I'm talking, of course, about China. The communist government of Beijing has adopted a policy of imperialism. It wants to dominate its neighbors, dictate to free nations. It's trying to expand its power at every opportunity, and that includes power over the United States. Beijing wants power over our trade, over Vittu kun our niihin osuu, jobs, saatana. over our economy. They want us to come to them and beg for market access. They ultimately want to reign supreme as the world's hegemon, the world's sole superpower. And listen, Chinese leaders have said it themselves. This is no mystery. Beijing wants a world in which the United States and all other nations, for that matter, are forced to bow before China's might. It's their stated ambition. This would be a world in which the Chinese government kato osu. and its proxies Mitä vittua? would touch every aspect of our Ei lives. osu millään From sitten. Chinese goods Kattokaa tätä dominating our paskaa. markets, Tätä to on aina Chinese vittu tää peli. propaganda flooding our Ei vaan osu airwaves, millään. to Chinese money and influence corrupting American politics. This would be a world in which Nythän on ilta. China would be free Mitä to expand helvettiä? its use of slave labor and to double down on its global campaigns Keskellä of viikkoa, repression. mutta en keskellä päivää That's the sentään. world that Beijing wants. And the truth is, we are not now in a position to Joo, ei se stop kato lomalla saa ryypätä milloin them. Let me say haluaa. it again. Oi The vittu, truth nyt is, mä tipuin. we are Oi not vittu. now in a position to stop them. That is a hard truth, but it is the truth nonetheless. And the Kuole, American people apina. deserve to hear it. Our military forces in Asia are not postured as they should be. The commander of our forces in the Niin se meni Indo-Pacific se has apina sillä. testified to this on multiple occasions. We do not have the weapons and equipment we need in the region. We don't have enough advanced munitions. Sea lift and airlift are far short of where they need to be. Attack submarines are some of the most important assets we have in Asia and Europe, but they're already in short supply and the fleet is sinking. Vituttaa On aina. top of all of Oi! that, Joku we do revivetti, not mitä yet vittua. have a coherent strategy Äkkiä for ylös. stopping China's dominance in the Pacific, Siellä oli beginning with the vihuja. possible invasion of Taiwan. And we are not committing the attention and resources we need to develop and implement that strategy. Vittu, jos mulla on parempi ase olisi ollut, Why niin are mä we olisin prepared tappanut ne, mutta to do what we need to do in Asia? Well, mulla on because tää we have vitun been ruttu. distracted for too long, for decades, by nation-building activities in the Middle Vittu, ei East täällä and by osu legacy mihinkään, mitä commitments in helvettiä. Europe. So now the choice is this: we can do Tässä on- more in Europe. Tää loppuu kyllä Devote kohta. more 42 ollaan resources, häviöllä more ihan manpower, more ruhtinaallisesti. firepower there, or we can do what we need to do in Asia. No kun ne menee to sinne deter mustaan China. aukkoon ja sille menee aikaa We ihan cannot vitusti sille do both. We cannot do both. Interstellarissa. The chief of naval operations recently testified
that the joint force is simply not sized to handle two Ja simultaneous se tulee hirveän conflicts. monta vuotta That's niinku the reality. matkaa niinku ajassa eteenpäin ja ne tulee sitten tulevaisuuteen maahan takaisin ja sitten ne kaikki vanhentunut ja se on ihan hyvä leffa, kannattaa katsoa se Interstellar. We have to choose. It's not enough to simply say that China is the pacing threat or to say that the risk to Taiwan is real. We must do something about it. We have to prioritize. We have to focus. And that means we have to do less in Europe in order to prioritize America's most pressing national security interest, which is in Asia with regard to China. Kyllä minusta kannattaa katsoa, se on ihan hyvin tehty leffa. The United States should abandon NATO. But it is to Ainakin say tommosessa, that our jos tykkää European tieteisleffoista, allies niin really must kannattaa do. ehdottomasti They katsoa. must take primary responsibility for the conventional defense of Europe and rely on U.S. forces for our nuclear deterrent and select conventional assets. And this is not just so that America can focus on China, although that is of overriding importance to us. No, this is also about NATO's future. European allies have to step up now or risk leaving NATO exposed No if the niin, United vittu kun ei voi States ampua. and our forces are pulled from Europe into a conflict in the Pacific. Every European ally must make necessary sehän räjähti, investments saatana. now Mossahti. for today's threat environment or risk the worst. But NATO isn't doing that. En mä tiedä Our mistä se voi European allies katsoa, are varmaan far from jostakin. where they should be. You know, Mitä NATO niitä on, states niitä agreed elokuvapalveluita? years ago, back in 2006, to spend at least 2% of GDP on defense. But many NATO members still haven't met that pledge. Meanwhile, NATO's Supreme Allied Commander in Europe testified a few weeks ago that our allies need to spend more than 2% just to meet existing Miksi tuo ei näy tuo mun, ground force mitä mä oon requirements. tehnyt tossa? Which brings us back to Sweden and Ei oo Finland. mitään tossa, voi Both vittu. countries are Eihän se tuohon longtime NATO kameraan näy, defense mutta partners and strong opponents of Russian imperialism. Tuossa Both oli äsken. occupy important geography. Ihan tyhjänä oli They are nuo also advanced omat economies statsit. with capable militaries, and I respect Mä all en of tiedä them. mistä sitä voi But katsoa. Finland and Sweden's admission would also bring distinct challenges. Mutta jostain Sweden elokuvapalvelusta still isn't kannattaa katsoa, spending jos niitä on 2% niitä. of GDP on defense. And it doesn't plan to until at least Mä en itse käytä 2028. noita elokuvapalveluita, niin Finland mä en has tiedä announced mistä a niitä. one-time defense spending boost, but it's not clear whether it will sustain Tää laittaa vähän those hiljemmalle investments, which again are the NATO-striimiä, minimal kun en investments needed. kuule aina omaa for NATO. puhettakaan. Now, some say we shouldn't worry about any of this. Some say Finland and Sweden can defend themselves and Oon mä won't Pulp require Fictionin anything from the kattonut, se on United ihan States or our NATO allies. kulttielokuvahan se But on. if that were true, why join NATO? The truth is, both countries want NATO's help defending themselves. That's why they're applying for membership. And fair enough. But because so many current NATO allies have spent Onko years tuo nyt se, joka underfunding puhuu their se NATO-vastainen it will tyyppi? be the United States that will be asked to send forces Eikö se to ollut help tämä, defend joka Sweden and Finland in a time of crisis? uhkas äänestää And niinku even vastaan? absent a crisis, NATO expansion will mean more United States forces and U.S. firepower in Europe for the long term. Now, if we want to make NATO stronger, the right course is to increase the amount that member states spend on their own defense, say to 2.5%, and press our European allies to take primary responsibility for Europe's conventional defense. But this administration, it's going in exactly the opposite direction. They had the chance to push for greater European military spending and investment at the recent Madrid summit. They didn't do it. Instead, the Biden administration has committed the United States to massive spending in Ukraine, far outpacing our European allies, even as they surge tens of thousands of troops into that Kyllä se region, Pulp apparently Fiction for oli good. ihan hyvä. Now, some say expanding NATO will allow the United States to do less in Europe. Vaikka se nyt mitään varsinaista juonta ollutkaan, mutta ihan hyvä se oli. But how can it be when NATO is over-dependent on American support right now? How would increasing Se oli vähän kuin Twin NATO's Peaks. security Twin needs Peaksissa somehow ei varsinaisesti magically mitään. enable the United States to do Oliko siinä less? jotain juonta? The fact is, NATO expansion will Enpä generate muistakaan, se on new niin pitkä aika, kun requirements. katsoin sen viimeksi. Sweden has already asked the United States to increase its naval presence in the Baltic area, for example. Now, make no mistake, expanding NATO means expanded obligations for the United States and Europe. Oho, That's the osuu, nature osuu. of a security commitment.
Some say we need to expand NATO in Europe to deter China and Asia. Eihän tuossa on vihollisia, ei. But China isn't going to be deterred by the number of our commitments in Europe. China is going to be deterred by our power Joo, no to ihan deny legendaarisia their imperial näyttelijöitä. ambitions in Asia. That's it. That's the whole ballgame. We cannot strengthen our deterrent posture in the Pacific if we're sending more forces and resources to Europe to defend new allies. That's the bottom line. Finally, some say we can't beat China by retreating from the rest of the world, but I'm not arguing for retreat and I'm not arguing for isolation. What I am arguing for is an end to the globalist foreign policy that has led our nation from one disaster to another for decades now. What I am arguing for is the return to a classic nationalist approach to American foreign policy, the one that made this country great. A foreign policy that is grounded in our nation's interests and in the reality of the world as it is, not as we wish it was, or not as we once hoped it would be. In years past, NATO was a bulwark against an imperial Soviet Union. Today, the world's greatest imperial threat is in Asia, and the hour to address that threat is growing very late. We owe the American people this truth. We owe them a clear accounting of the facts, and we owe them the courage to make tough choices. Today, I submit that means voting against expanding NATO and focusing where we must uudestaan tuo joskus tuon Twin Peaksin. Se on kyllä niin hyvä leffa se, tai sarja se Twin Peaksikin. This isn't an easy vote to be sure, but it is the right one for our security, for our prosperity, for our people, uudemman kerran. for our nation. Thank you, Madam President. Ai, kun Madam menee President. ohi. The senior senator from Minnesota. Madam President, I rise today in support of Finland and Sweden's application to join NATO. I give my strong support to this application. I disagree heartily with our colleague from Missouri. I know you know, Madam President, having worked on this issue, as I have, having visited these countries, we know how important they are to Minnesota and Wisconsin. Minnesota has a special bond with the Kingdom of Sweden and the Republic of Finland. And at the core of this bond, at the core of the bond between our country and these countries is shared values, values of democracy, values of freedom. And yes, we have challenges. Of course we do in Asia. But I happen to believe when you are a great power like the United States of America, you can do two things at once. And let's look at what these countries add to our security by joining NATO. First of all, Finland is over 2% of their budget on military. Sweden is increasing their budget on military. Both nations have professional militaries. They have strong and transparent economies. And mostly they believe in human rights, in freedom, in liberty, and equality. They believe in democracy. And I will note specifically, Finland has added an extra $2.2 billion in defense spending this year. And Greece and Poland and Lithuania and Latvia and Estonia and Slovakia and Croatia, United Kingdom, above 2%. So let's get the facts straight here. And let's talk about what these countries will add to our security. We are at an unparalleled moment in history. Since Vladimir Putin's cruel, unjustified invasion of Ukraine, people all over the world have been waking up out of a 2-year plague, out of a slumber, to realize just how fragile our democracy is. We realized it here in this building when not so long ago insurrectionists invaded this chamber. Kyllä ne varmaan hyviä on, kun ihmiset katsoo niitä, mutta mä en oo democracy. We stood up. We stood up, Democrats and Republicans, in this very chamber. And when President Zelensky of Ukraine took to the streets the minute that this invasion started and looked at a video camera and said, "We are here," he was saying that to his own people to give them the courage to stand up against the inhuman barbarism of a dictator. But he was also saying it to the rest of the world. We see it on Ukraine's front lines where every day people
took up arms and are taking up arms to protect their Ei oo country. It keskittyminen. sent a warning shot to tyrants around the world who believe that free democracies are just up for grabs. Ukrainians have shown their true colors Mä luen in kyllä aika usein bright kirjoja, mutta blue nyt on and yellow, which just viime happen to aikoina be ei the kyllä country niinkään tullut colors of luettua, Sweden. mutta syksyisin tulee They enemmän have shown luettua. their true colors, and they are showing the world Vähemmän what kesäisin. courage is all about. Having been in the last group of senators from this chambers who Mulla on met nyt tuo with Kalle leaders in Päätalo Ukraine sarja just a menossa few weeks before the war kesken. started, Kalle I Päätalo can on tell you lukenut aika this. paljon The nyt. people of Ukraine want to choose their own destiny, and the moral flame they have lit across the world will not be doused. Russia's unprovoked aggression in Ukraine has changed how we think about the world's security. That's why I strongly support the decision of these two great democracies, Sweden and Finland, to join the most important and defensive alliance in the world, NATO. When President Biden met in May with Finnish and Swedish leaders about their application to join NATO, he said the people of Sweden and Finland, he said to them that we have and they have the full, total, and complete backing of the United States of America. Oi vittu, päästäkö me supported täältä that. The Senate Committee on karkuun? Foreign Relations echoed its support with an overwhelming bipartisan vote just last month. Our leaders support this pact. Kuolipa By homo. joining NATO, allies made a sacred commitment to one another that an attack on one is an attack on all. The only time in history this has been evoked was after 9/11 when the United States was attacked. And all our allies rallied to our side. As Americans, we have never and will never forget that. In June, we celebrated the anniversary of the end of World War II in Europe. NATO was formed in the wreckage of World War II when President Truman signed the North Atlantic Treaty. He expressed the goal of its founders to preserve their present peaceful situation and to protect it in the future. And for decades, it has been crucial to upholding that peace. Now, 73 years later, NATO is as important as ever, and the recent decisions made by our great friends, the great countries of Sweden and Finland, are a testament to the continued promise of this alliance. As Swedish Prime Minister Andersson said in May, with Sweden and Finland as members, NATO will also be stronger. We are security providers with sophisticated defense capabilities, and that is correct. We are Kyllä champions niissä of freedom, elokuvissakin democracy, oma and human viehätyksensä rights. on, That mutta is kirjassa on correct. minusta enemmän As viehätystä Finland's kuin... leaders, President Niinisto Siinä on kuitenkin and mielikuvituksella President paljon Marin enemmän also niinku said NATO membership would Mä laitan strengthen striimiä Finland's taas security. hiljaiselle, kun As mä a en member voi of omia NATO, ajatuksia Finland would kuule ton. strengthen the entire defense Mutta niinku alliance. kirjoja kun lukee, niin siinä on paljon enemmän niinku mielikuvituksella valtaa siinä. Värittää sitä tarinaa. Elokuvat on niinku valmiiksi pureskeltua. Jonkun toisen niinku näkökulmaa siitä tapahtumasta. Sen takia mä katsoisin niinku, tai lukisin niinku kirjoja ennemmin kuin katsoa elokuvia. Ne pääsee kuitenkin se mielikuvitus valloille ja se on kaikkein parasta siinä. Ei ole kenenkään muun näkemystä asiasta, vaan se on niinku oma näkemys. Ja oma niinku mielikuva asiasta. Aina sitä kun kirjaa lukee, niin sitä on melkein kuin katsoisi elokuvaa, kun sitä on niin... Tuo mieli värittää sen niin kirjan niin todentuntuisesti, että sitä ei niinku huomaa eroa, että sitä niinku eläisi sitä kirjaa. Sehän siinä on just parasta. Mistä tuo nyt tulee tuo ammuskelu? Sweden has responded to Russian bombing of maternity hospitals with millions of dollars of support and helmets and body shields, as well as billions for the refugees flowing from Ukraine. Finland has sent military aid, including thousands of assault rifles and 70,000 ration packages, and has offered millions of dollars in humanitarian aid. Both nations also have the potential, as I noted, to bring huge assets, not as my colleague from Missouri implied, to somehow make things harder. Are you kidding? Maybe he hasn't seen these countries.
I have. Finland, after fighting its own territorial wars with the Soviet Union, had the reserve force of 900,000 strong. Sweden has built its own fighter jets, and both countries recently announced upcoming expansion and reform of their military. As the Arctic region, which holds increasing importance for the U.S. and European Kuolipa paska saatana. Johonkin tälläkin osuu. Russia and China, may I add to my colleague from Missouri, Sweden and Finland are Ei näe mitään. NATO confront these challenges. I am here to give Oi vittu, kun ei yletä tonne. Sweden and Finland entering NATO. As we make clear, we stand with Sweden, we stand with Finland, and we stand with democracy. Russia's war in Ukraine, a full-scale, unprovoked, and premeditated war against a sovereign and democratic country. Niin se vaan, että ryssäpotit on NATO-jäsenyyttä vastaan. Also demonstrated the importance and resilience of our transatlantic alliance. We have all witnessed the bravery of the Ukrainian people as they Jos ei oo ryssäpotti, niin ainakin on Suomen parasta vastaan. of political freedom, economic freedom, technological freedom, and yes, democratic freedom. Finland and Sweden taking the step of NATO membership will not only strengthen their own security, but the cause of freedom in Europe and around the world. And I would say, when things are tough, we keep our friends close. And I believe that this strong NATO and the inclusion of Sweden and Finland will actually help us with the rest of the world, not just with this conflict in Ukraine. And so I ask my colleague from Missouri, who is not here right now, to consider that as we look at our alliances and how we deal with Älä nyt räjähä siinä. our trade alliances. Oi perkele. Nyt tulee ihan mukkelis makkelis täällä. Pääsiköhän tuo? Ei vittu! Tuo pääs, mutta mä en päässyt. Voi perkele. Oon mä sen nuoruuteni Savotan kattonut kyllä. Se on ihan hyvä elokuva. Jos nyt oli Kalle Päätalon elokuva. Minusta se oli Kalle Päätalon elokuva. Ainakin se kirjoihin perustuu. We commit, along with our NATO partners, to come to Sweden and Finland's defense if they're attacked, just as Finland and Sweden will come to our defense if we're attacked. It's a weighty matter indeed. I want to explain why, if one honestly considers all the circumstances and weighs all the evidence, I don't believe this is a close debate at all. Ui, saanko valtauspisteitä? Voi vittu, kun en nähnyt sitä tarpeeksi. Kun mä en oo kummeleita kattonut, mä en tiedä kummeleista. Mä oon varmaan jotain kummelia kattonut, ne on niin vanhoja, että mä en oo muista niistä enää mitään. Tai niin nuorena katoin ne kummelit, että... Milloinkohan näitä kummelit tuli? Pitäisi ihan katsoa milloin... Once Finland obtained independence a century ago, it also charted a course of neutrality. Even after the Soviet Union invaded Finland during World War II. Mä olin kyllä aika nuori silloin, kun ne tuli. Now, these historically neutral countries have petitioned to join 91 tullut. Why? Onko totta? Sweden and especially Finland have always lived En mä ollut kuin 5-vuotias silloin. Ei kun otapas nyt, 3-vuotias. 4-vuotias. 4-vuotias oli silloin, kun ne kummelit tuli. Ja viimeinenkin tuotos, kun tuli 2004, niin mä olin silloin 15-vuotias. Että silloin mä katsoin niitä, mitä tuli telkkarista, mutta en ole sen enempää kattonut. Eli on tässä joku parikymmentä vuotta. What matters to us, what should matter to us, is what's in it for us. Much as we may esteem Oi vittu. and we should
advance our common defense. Not just track weight. Allies who can pull their own weight. En mä nähnyt ollenkaan vihua tossa. Military alliances are Ja silloin yleensä entä K-30, se on but Finland and Sweden tosi tappava lähietäisyydeltä. They bring into NATO their well-trained and well-equipped militaries, technologically advanced economies, and vital geography. In particular, Finland is a country of warriors with a long and proud tradition, put it bluntly, of fighting and killing Russian invaders. Jumitahan nyt niihin vitu omiin. Russia launched an unprovoked war of aggression. Odd how Russia keeps doing that. En mä näe taas noita vihollisia ollenkaan. What has become known as the Winter War. Takapäin ampu. Gave small Finland a chance. Morjesta Jaagerille vaan sinne. Terve, terve, terve. Shocked the world. Not least Stalin and the Russian communists by matching the Red Army blow for blow. Ever wonder where the term Molotov cocktail comes from? Mennään hulilupteriin. The Finns gave it to us. Voi vittu, tää tuhoutuu justiinsa. Anti-tank weapons they made up in grit and courage. Finnish soldiers Mä katsoin tuo ukko, mutta se olikin lokki. bombs inside them. And they named the cocktail after Russia's deceitful foreign minister for good measure. Then there's the legendary sniper, Simo Kalman, who killed an estimated 500 Russian soldiers, among the highest number of confirmed sniper kills ever recorded in combat. He entered into the history books, better known Voi vittu, kun ei taas osu. like death. Which also happens to be what every Russian general No se to kuitenkin... this day fears tuhoutupas. from another tangle with the Finns. Finns also have Täällä ei mennä mihinkään noihin jalkaväkeen osuuttella. still today every adult Finnish man must fulfill a period of national service. Voi vittu. Must all of them choose military. Finland has a 900,000 man reserve Voi se ei yllä tuo saatana ase tonne. time of crisis. Build an army of 280,000 fully mobilized. Finland's reserves are larger than the reserves of France On mullakin joskus klaaneja ollut ihan... and Italy. Mikä se oli? Nelonenkaan se oli Modern Warfare. Has firepower in addition to manpower. Mikä se oli silloin According to scholars in the Foundation for Defense of Democracies, vuonna Kivi ja Keppi, sinun tuli se. artillery forces in Europe Nelonen se minusta oli se or rocket kodi. launchers and howitzers in France, Germany, or the United Kingdom. It has a strong fleet of Sitä tuli pelattua kyllä aika paljon sitä nelosta. American-made F-35s by the end of the decade. Mutta sitten vaihoin Bäfään kun tuli Bäfää 3, niin sitten pelasin Bäfää 3. Economic and industrial powerhouse that will add muscle to the alliance. Swedish Navy Mikä lakaa? Eikä mun striimi lakaa. submarines. Mitä hemmettiä? Saab produces some of the world's finest fighter aircraft. Aika iso tuo prosessorin käyttö on kyllä, mutta 20% näyttää tuo prossun käyttö. Manufacture the in-law anti-tank missile, Mutta se voi johtua tuosta striimistä, kun mä katson USA Naton ratifiointistriimiä, niin se voi kyllä syödä prossutehoa. Nyt tippu prossun käyttö. China's Huawei, Nyt ei ole enää 5G telecommunications 17% enää. Finally, I should note that Finland and Sweden En tiedä mistä johtuu. Ei pitäisi johtua ainakaan prossusta. Tää on niin hyvä prossu, että kyllä tehot riittää tässä. following Russia's invasion of Ukraine, Finland boosted defense Eikä yhteydessäkään pitäisi olla mitään, kun on kiinteä yhteys, niin 2% of its total economy on its military this year. Sweden is in the middle of doubling its defense spending and plans to reach that 2% goal no later than 2028. Bäfää 3 on minusta tosi hyvä. Sweden are not only worthy additions to Ainakin tuo lentelyhelikopterilla oli vitun parasta siinä. Nää niinku nää uudemmissa Bäföissä niinku 4 lähtien, niin tää jotenkin they also add näiden helikopterien ohjattavuus on ollut ihan perseestä. Mä en ikinä osaa lentää näitä. Mä en näillä lentele ikinä. unsinkable aircraft carrier in the middle of the Baltic Sea. Tässä käy uusi kalja hakemassa tossa. Miles from the Russian exclave military base Kaliningrad. He who Mulla on 5900X AMD. which is why Russia tried to seize Gotland in the
Sen ei pitäisi loppua striimaamisessa, kyllä se on sen verran... No iltaa Markolle, iltaa. Oi vittu, kun ei taas osu. Kun nää aina heiluu niin perkeleesti nää. Niin siinä kävi. Mä luulen, että se crashaa tuo vitu helikopteri. Ei tietenkään kukaan revi vetä. No niin, ois tullut justiinsa. Mä kerkesin painaa ton pois. Ei taas. Turpaan tulo kyllä niin perkeleesti nyt. Vittu kun näkisikin jotain. Sehän mossahti. Voi vittu kun tuloo just tuolla. Pitikin ladata. No ei mua nyt varsinaisesti kiusattu oo ikinä, mutta... Aina sitä on ollut yläasteella semmoista kisailua niin sanotusti. Nyt on käytävä kyllä kusella ja haettava uusi kalja. Hetki in 1949. We'll soon see that most senators agree when we vote later today. And really, how could one disagree? After all, the last countries to join NATO, Montenegro and North Macedonia, were each approved by the Senate with only 2 no votes. Those countries brought their own case for accession to NATO. But let's be honest. Who can deny the much stronger cases for Finland and Sweden? Countries that are far larger, far more capable, and far more strategically situated. It would be strange indeed for any senator who voted to allow Montenegro or North Macedonia into NATO to turn around and deny membership to Finland and Sweden. I would love to hear the defense of such a curious vote. But since some observers have criticized their bid for membership, let me address those arguments now. The most basic argument isn't really directed at Finland and Sweden, but at NATO. Yes. America shouldn't pledge to protect countries halfway around the world. But these critics are 7 decades too late. We're already Voi vittu, me hävitään tää. to defend more than 24 nations in Europe. Whether we support this treaty today or not, we will still be treaty bound to defend those nations. So the real question today is whether adding 2 capable and strong nations to our mutual defense pact will make us stronger. American forces control Bravo 3. The evidence I've shared demonstrates that adding Finland and Sweden will indeed make us stronger, more likely to deter Russian aggression, and to defeat Russian aggression. Anna tulla ladattua parinkin ampumisen jälkeen. Some opponents contend that admitting Finland in particular Just kun lataan, niin sitten aina kuoloo sen because the takia. United States would be committing to the defense of its 800-mile border with Russia. This argument is both alarmist and backwards. It's alarmist because Russia hasn't attacked a NATO member in its more than 70-year history, even as it has attacked many non-NATO countries. Given the Russian army's pitiful Ei nyt näkyy nuo tatsit tossa. no shape to break with that record Tossa noin. anytime soon.
Viime pelissä ei näkynyt yhtään. No huonosti on kyllä mennyt. Huonosti on todella huonosti pelattu. 8. Kyllä nyt normaalisti saa enemmän tappoja, mutta nyt meni vaan niin huonosti. Moreover, these critics are thinking about this issue backwards. As I said earlier, it's Russia that has to worry about its long border should it attack our allies. Toisaalta tuo on semmonen mappi, mitä mä en oo ikinä pelannut ennen, mutta tai siis on mä tässä pelissä pelannut, mutta en oo sitä niinku tolle niinku, kun on noita vanhoja mappeja, niin en oo vanhoissa peleissä pelannut. But should Russia ever be tempted to attack NATO, the Finnish border creates nearly insurmountable war planning dilemmas for the Russian general staff. To borrow what U.S. Grant told his commander about Robert E. Lee, rather than worrying about what Russia might do at Finland's border, Russia should be worried about what NATO would do if Russia attacks us. Putin seems worried after all. He blustered and threatened consequences if Sweden and Finland sought NATO membership. Mä en laula. Mä en yksinkertaisesti laula. Mä en osaa laulaa, niin mä en kehto kiduttaa katsojia. Still other critics say our main strategic focus should be on China, not Russia. I agree. China is the greatest long-term threat to the United States. Mitä se Jaaker arvas? Finland and Sweden to NATO enhances our common defense, especially our defenses in Europe. A NATO that is stronger militarily, economically, and geographically in Europe is a NATO that needs to lean less on American power. We ought to welcome strong, capable allies in Europe who can free up the American military to focus more on the Pacific theater. Tulokaa se kohta se äänestys tuosta NATO-jutusta tuolla USAssa. No jo aika pitkään pitänyt noita puheita. Others have objected that the majority of NATO members are currently failing to pay their fair share towards our common defense. Stay close, stay alert. I agree here too. I'm tired of freeloading, grandstanding friends. But how is that niin, arvasin, joo, vitsi. Arvasin on tuo nimimerkki. Se on vähän kuin se Niilo arvasin. Laitoin sen ihan hetken mielijohteesta. Mulla on aina niin oudot nimimerkit noissa. Some claim that expanding NATO will provoke Russian aggression. But the fact is, mä en muistanutkaan, että mun nimimerkki oli arvasin, mutta tosiaan, sehän se on. Countries are banging on NATO's door because of Russia's behavior. Indeed, Russian aggression is the cause of today's debate. As I mentioned earlier, Sweden and Finland have long histories of neutrality. Vladimir Putin's violence towards his neighbors has now made that neutrality untenable in their minds. Finally, a few critics of NATO expansion love to quote the words of George Washington's farewell address. It's true, our first no se on vähän se Niilon 2-2, se arvasin, vähän niinku arvasin, että kuolin. Sehän siinä vähän niinku oli takana ideana. That advice was well suited for a young, weak republic in 1796. But Washington didn't stop writing where these critics stopped reading. That great statesman foresaw a future when America would gain strength, stand up, and assert itself. Washington continued, with me, a dominant motive has been to endeavor to gain time to our country to settle and mature its yet recent institutions and to progress without interruption Joo, that tässä on kyllä degree tosi of hyvät strength and grafiikat. consistency which is necessary to give it, humanly speaking, the command of its ja 2K on pakko kyllä striimata, kun on näyttökin 2K, niin ei sitä oikein muuta pysty tekemään. One of the pillars of our strength in modern times is our network. Oi vittu, kun tuloo murukula niskaan Allies taas. and partners in the old world. These beachheads Oi and vittu, se of kerkis. freedom help us keep Taisi the tulla awful alhaalta ja power of ylhäältä modern vihu. war at a distance. Finland and Sweden are two such nations. They have asked to join our mutual defense alliance, and they are worthy partners. I urge my Mä oon käynyt colleagues mustikassa, mä to keräsin grant 10 their litraa request, mustikoita. Sen enempää en kyllä kerää. Se siivoaminen on ihan helvettiä kyllä niissä mustikoissa. Strong beachheads and lodgements into the North Atlantic Treaty Organization.
Varsinkin kun kerran siivoo ne kaikki mustikat eikä niinkään roskia. Mä yleensä käyn ne mustikat läpi enkä roskia läpi, että se on niinku päinvastainen. Oi vittu, siinä taas tulo vihuja. And in this case, we share the same views on an important issue. And it's great to have the TCs, the Tango Charlies, speaking from the same hymn book. Madam President, on a lighter note, some of the conversation here today is pretty serious. This is a serious matter, but I want to tell you just maybe a little bit lighter. I'm reminded today of the words of Harry Truman, our former president. He used to say that the only thing new in the world is the history we forgot or never learned. The only thing new in the world is the history we forgot or never learned. And I want to take, if you will, as every Tuesday we have our caucus lunch. Republicans have theirs. Unfortunately, we don't dine together enough. But at our caucus lunch, we have like a history moment or a history minute, minute or two. It's always one of the highlights, frankly. USA-striimiä vähän hiljaisemmalle, mutta 2K-näyttö on kyllä tosi hyvä. Varsinkin jos 165 Hz on, niin se on tosi hyvä. Itse hauskin vaan 60 fps. 60. Mitä tää on hertsinen? Niin 60 hertsinen, mutta 60 fps niin kuin näytön. Oi vittu. Lataa nyt saatana. Vähän liian herkästi lataa aina asetta. No kuole nyt saatana. Oi vittu, tuli takapäin. Kyllä se on vaihtunut välissä jo tuo ukko. Se on eri ukko puhuu nyt. Mille se Marko katteloo sitten? Kännykälläkö se katteloo noissa striimejä aina? Vai pleikkarilla? Voiko sillä kattoo YouTubeen? To the west, and they sailed for about a mile, maybe a mile and a half, and they decided that they would put down their anchors. A bunch of rocks, big rocks along the sides of that river. Put down their anchors and declared that spot the colony of New Sweden. It's what is now Wilmington. Voi vittu, kun se jää jumiin aina. And they raised their flag. Voi vittu! Se on kyllä jännä, että nykynuorilla ei ole enää tietokonetta, kun ne käyttää kännykkää kaikkea. Mulla ei tulisi niinku mielenkään olla niinku tietokonetta. Kyllä tietokone on ihan pakko olla nykypäivänä. Delaware has one of the newest national parks in America. And it's a different kind of national park that tells the story of Delaware's involvement in the earlier history of the settlement of our country leading up to the ratification of the Constitution on December 7, 1787, which took place in Dover, Delaware State. And Delaware became the first state for one more week. Madam President, we were... Kuolipas saatana. Mulla on vielä 14 paukkua, nyt tarvii ladata taas. 11. Kyllä kun tätä vähän useammin pelaisi, niin kyllä tähän niinku oppisi taas, mutta kun sitä on niin harvoin tuloa pelattua, että... Oi vittu, kun se oli niin nopea. Jos selvipäin pelasin, niin vielä pelasi paremmin, mutta ei mä nyt muutakaan keksi tässä niinku pelattavaa, niin pitää tätä pelata. Tuolla on iso... Ei se nyt osunut kohille, mutta...
still doing the Lord's work. This is a beautiful. Kuoliko se jo? Kuoli. This is the California full sail. This is one of the 2 ships about the Swedes and Finns. Jos vaan rahaa on, niin kyllä se tietokone kannattaa ostaa. On tää vaan niin mukava kapistus. Tähän jää koukkuun nimittäin kaiken lisäksi. Vaikka kyllähän sitä kännykkäänkin voi jäädä koukkuun, mutta... No osu nytte. Vittu kun ne tekee tommosia syöksylaskuja saatana, niin... Oi vittu! Miten mä en nähnyt tota? Ihan selän takana oli vittu tuo paska. Maksaahan ne rahaa, mutta tota, on se kyllä sen arvosta. Tietenkään jos tietokoneella ei tee mitään, niin ei sitä kannata ostaa. Se on yksinkertaisesti, mutta... Jos yhtään harrastaa tietokoneita, niin totta kai kannattaa ostaa. Tietenkin jos vaan nettiä selaa, niin sitten ehkä välttämättä enää kannata ostella, mutta... No, jos tekee yhtään muuta, niin sitten totta kai. No, huolothan tekee itse. Eihän se nyt niin vaikeeta ole huoltaa tietokonetta. Oi vittu, kun sulla on ranaatti siinä. I like to whenever I run into women who name Christina, I tell them that their heritage, their name actually goes back to all those years when the first Swedes and Finns came here and helped to settle our country. Anyway, once every 25 years, Finns and Sweden come. Ois nyt päähän osunut. And in 2013 came Carl the 16th and Queen Sylvia of Sweden came to Delaware for several days. We had a huge celebration on the banks of the Christina River. And I had the privilege of sitting next to the Queen during dinner. Nyt kun kuuluu äänet ihan kuin olisi joku vieressä, mutta vittu ei näy missään. Onko se sitten tuolla ylhäällä se vihu? Jos on pään päällä, niin sehän kuulostaa ihan kuin se olisi vieressä. Oi vittu. Kerkesinpäs. We talked about his films and the films that actually touched our lives and helped shape our lives. And we talked about music. We talked about music. And I said to the Queen of Sweden, I said, I've always heard, I don't know where I've gotten this. The enemy has Sector Bravo. Your Highness, I don't know where I got this, but for some reason I make a connection between you. Minimo-opissa aina näkyy kos vihollinen vieressä, mutta sitten ei sitä löydy mistään. Oi vittu, siellähän tulee ihan kunnolla. Mitä vittua? But anyway, I said to Queen Sylvia, I said, is there a connection between ABBA and you and your husband? Is there? She said, well, there is. Mutta sitten kun sulla on se tietokone, niin sä voit opetella korjaamaan tietokoneen. Sehän se on hyvä juttu siinäkin. Varsinkin kun se ei vaadi mitään erikoisia työkaluja se tietokoneen korjaus aina. Toista se on auton korjaus, sehän vaatii aina omia työkaluja. Oi vittu. Mistä niitä aina tuloo, saatana? Kuole nyt, saatana! Mitä vittua, ei tässä osunut yksikään paukku.
very much appreciation, if you will, of the arts, including film and including music. We're a country that prides itself on our free enterprise system. We have to deal with the heart. So do the Swedes. And this is you look up the term no-brainer, and it's not, you won't find it in a dictionary. But if you look up the term no-brainer, Madam President, it would say this vote today. And the issue is before. Oi vittu, taas tuli jostain ihme pusikosta tuo. En mäkään autosta ymmärrä yhtään mitään. Ne on ihan hebrea mulle. Vaikka mä yläasteella kävinkin moottoriopin tunnit, mutta eipä se auta nykyautossa yhtään mitään. The same is true here. And the admission of Finland, admission of Sweden into NATO makes joo, hyvät yöt Markolle vaan. Sticks even stronger and much harder to break. I'm just delighted that we have an issue that we, in the time that's been a fair amount of decision. Oi vittu. I'm delighted that we have something. Olipa hyvä spafni tuokin. Pretty much almost all agree on. This is a good thing. It'll be good for our country. It's going to be good for Sweden. It's going to be good for Finland, and I think it's going to be good for our planet. And those of us who are privileged to live in what used to be the colony of New Sweden couldn't be happier. We're delighted to celebrate. I would just say to anybody listening, say, well, no, I've never been in that. Oi vittu ko. Well, we want you to know that we have one and it's a great one. Tihty ihan perseestä. And the start up north. Ja siellä oli toinen. Vispaa tuo käsi niin paljon tuossa aina kun tähtää, niin ei pysty oikein. Kuole nyt saatana paska perse. Mä en näe niitä yksinkertaisesti. Junior senator from Alaska. Madam President, it's always good to follow my friend from Delaware, Navy Captain Harper, Vietnam vet, naval aviator, the whole works. Miksei tätä taas osuuttaa paska? En mä näe sitä. Jaa, kotona olla. Missä sitä oltiin? Buffalo prevailed, NATO prevailed, and the world's most successful. Eikö tää onkin Mavi tämä? Mä katsoin, että onko tää puusilmä tää meidän kuski, mutta tää olikin Mavi, eihän tää voi ampua. No, sehän tuhoutui. Oi vittu, kun ei taas. Kuole nyt paska, saatana. Ei se osu.
Ei se osu sitten kirveelläkään. Siellä on vittu ihan vieressä saada. Kuole. No niin. Ei joka paikkaa kerkeä, saatana. Nyt menee vähän paremmin, ei ihan niin huonosti kuin viime pelissä. Mä vaan pelaan tällä V-karilla joka paikassa. Eikö tää nyt ollut V-kari? Kai tää nyt oli V-kari. Tossa on tuo lukko tuo V-kari. Freedom and peace, not, I'm sorry to say, what we mean. Place the word Soviet with Russia and the sentiment mitä vittua? Tankkia silloin takana. We see the antithesis of these democratic values and shared beliefs of NATO being played out in real time. Etä kukaan revivettä, kun on vihuja näin paljon. Where Vladimir Putin tuo on kyllä ärsyttävä tuo aina tuo pyörämyrsky tulo tuohon. Se onkin aika homma päästä taas tuonne toiselle puolelle, kun se on ihan vallattu täysin. As both President Truman and Reagan remarked, members of the NATO alliance are like members of the same house and the same family. Ovi kiinni. Omaiset on nähneet. So today, the U.S. Senate will welcome the nations of Sweden and Finland into the NATO family. Like any family, we may not agree on everything, but when it's most important, we will have each other's back. That is the essence of NATO. Ei täällä oo ketä. Kuole paska, saatana! No mulla on tuo vitu Recoilless M5. En mä kyllä sitä muista ikinä käyttää, mutta on se kyllä mukana. On se mukana. Its greatly outnumbered, brave Finnish army fought off over 1 million Russian forces in 3 months. Mikä vittu siellä on, saatana? And it won't happen to Sweden. They won't be alone now. We welcome. No niin, revivettekähän mut, saatana. No eipä tietenkään, eipä tietenkään. Me ollaan kuitenkin voitolla, se on sentään hyvä juttu. Ensi pelissä kyllä pelaa ihan eri aseilla, tää on ihan... Tällä on kyllä omat aikansa tällä V-karille, mutta oi saatana. Ei se kyllä tähän... Vittu, pitihän tuo arvata, että siinä on tankki, saatana. Tuo huomiokyky huono, niin se on huono. Important occasions like this are also an opportunity to reflect on the obligations of Yes. No stress tossakin. these new NATO members, but for all NATO members. And on the heels of the Russian invasion and annexation of Crimea
in 2014, the heads of state and representatives of the then 28 member countries who made up NATO attended a very important summit, the NATO summit. Vittu kun kerke ampua. Niillä on kyllä nuo submachine gunit, niin ne ampuu siihen nopeasti aina. Pitäisikö se hakkee viimeinen kalja? Viimeinen kalja. Sitten on kaljat juotu. On defense by 2024. Charlie is under our control. Got control of almost every sector. This 2% of GDP Nams, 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 nams. has been strongly supported for decades by American Hei, tää taas pukaa tää vitu opsi. and Democrat. Opsi pukaa, se aina menee ihmeelliseksi tuo. Trump and now President Biden. En tiedä kuuluuko, mutta At the time in 2014 hyvää on. of the NATO summit in Wales, 10 of the 28 members of NATO met that 2% guideline. Now, 8 years later in 2022, the 30 NATO country members, we only have 8 of those 30 meeting that 2% threshold. I have a chart here, lays out the 2% goal, who's above it, who's below it, many other countries besides the ones. Mä oon tuolta Varkauseulta, eli Itä-Savosta, joo. But the bottom line is, since No jos totta puhutaan, mä oon Jorosista, mutta se on lähellä Varkautta. Mä aina puhun Varkaudesta. Kuka ei tiedä Jorosta, mutta Varkauden jotkut tietää. Now, I am a very strong supporter of NATO and a very strong supporter of the US military. And I want NATO. No oltiinko sentään kakkosia tuossa squadissa? But alliances can't endure if shared commitments and shared burdens are not met. Kyllä ne hyvät ruuat os itsellekin ihan kelpas kyllä. Like NATO. There must be a sense among the citizens of such countries that Sitä aina katsoo itseensä peilistä, kun turvottaa tuo kaljanjuontia niin paljon, niin sitä aina pitää itseensä ikuisella dietillä. Mutta nyt kun nuo koulut alkaa, niin kyllähän tuo alkoholi jää kokonaan pois sitten. Onks mulla joku murre vai? Mä luulin, että mä puhun kirjakieltä. For all NATO members, the United States, existing members, and now new members. Expectations on what has already been agreed to by each NATO country and its citizens. The amendment is simple. It states the following. The Senate declares that all Pitäisikö sitä Russia pelata välillä? Oi! Russia pelata välille. Äläs nyt. Eikö breakthroughkia? En mä nyt läski oo, mutta kun tulee tuota turvotusta aina. Varsinkin jos syöpi jotain pastaa tai tämmösiä niinku hiilareita, niin sitten aina maha turpoo ihan palloksi. Niin ei se kyllä hyvältä näytä. Sitten kun syö taas semmoista riisi- ja proteiinia vähän niinku karppaa, niin maha pysyy ihan kuosissaan. Tuo kalja pitää kyllä jättää pois nyt, kun koulut alkaa. Niin tää nyt juua, kun on vielä lommo on, niin saa vielä hyvällä omalla tunnolla juua, niin mä haluan olla kännissä kyllä sanatta kertille jo tähän malliin. Joo. Driven by historical grievances, paranoid about their democratic neighbors, and willing to use military force and other aggressive actions
No ei vieläkään nuo NATO, USA, nuo NATO-ratifioinnit, niin ei vieläkään päässyt äänestämään vielä tuosta asiasta. Voi vittu. Pitkän ne jaksaa höpöttää noita puheenvuoroja. Eikö sitä joku reviewetti kyllä? Our global network of allies, our lethal military, our world-class supplies of energy and other natural resources, our dynamic economy, and most important, our democratic values and commitment to liberty. Xi Jinping and Putin's Ajaako olisi pihviä? Kun on pihviä, niin se olisi kyllä ihan poikaa. Mä ostin vaan viikonlopuksi rahkoja ja banaania. Ajattelin just pitää ruveta dieettaamaan, kun varsinkin kun nestettä kertyy tuossa kaljotellessa, niin saahan niitä vähenemään niitä nesteitä. Ajattelin, jos viikonlopun karppais, niin ei aina kun sinne kouluun menee, niin ei ainakaan niin kaljamaha ottaa enää. Se on kun niin itsetietoinen noista läskeistä, niin vaikka normaali painonhan mä on kyllä loppujen lopuksi, mutta sitä on vaan niin itsetietoinen aina noista asioista. Vähän liiankin. Madam President, I ask that in another section of today's record, I ask that unanimous consent that Senator Cornyn's statement be included in full. Without objection. I yield the floor. Joo, se kyllä lähtee nesteet hyvin siitä, kun karppaa. Niin. Jos ei läski lähde, niin ainakin nesteet lähtee. Oi vittu, missä se tuli? Sehän näytti, että mä tuli oikealta tuo vitu ammus, mutta se tulikin tuolta eestä päin. No, onko täällä joku? Nyt se tulee tuolta takapäin, mitä vittua? Mä oon kyllä itse kriittinen. Mä oon niin tarkka ulkonäöstä, että ehkä sitä on vaan niin epävarma itsestä, että sitä ainakaan haluaa näyttää parasta ulkopuolelle. Tämä on niin kirkas, että en näe mitään. They add value militarily and economically to this alliance. The geostrategic location of these two countries are critically important to our national security. Just think for a moment about the threats to the Baltic nations that we've seen by Russia. Voi vittu, kun se tommosella ampuu. Where Poland has been threatened because of Russia's aggression in Ukraine. Adding Finland and Sweden will help us round out the security alliance necessary to provide the security. Joo, ei nyt niin vakavaa oo. Sitä kun haluaa antaa parasta, niin se on se huono puoli. Mäkin on semmonen niinku täydellisyyttä tavoitteleva. Sitten jos ei ole kaikki täydellistä, niin sitä saa niin huono itsetunno siitä sitten.
Tässä näkyy kaikki kahtena, niin ei oikein voi tähätäkään. Cyber misinformation. We have two countries that have been very active in being victimized by the misinformation campaign by Russia. They are very much, Sweden has a psychological defense agency that created in 2016 that's going to be important for us. As we know, Mr. Putin uses every weapon in his arsenal, including misinformation. Ai menee tuolla niin pitkä tuossa tuo aloitusaika, että tuo ei kerkeä vaikka... Kun näkee vihollisen, niin se menee niin pitkään, että tuo lähtee ampumaan, niin ne on jo mennyt sitten ohi. Nyt tulee joka puolelta murkulaa niskaa. Tuolla on tankki nimittäin. Ois vaan tiimi, mutta ei oo tiimiä, niin... Toki jos jollain on tää Battlefield 2042, niin tulkaa vaan pelaamaan, niin pelataan tiiminä sitten. That they have the defense capabilities and commitment to democracy in Europe that make them essential NATO allies. The Senate must act now to bolster its global peace and security by voting in favor of Finland and Sweden's accession to the North Atlantic Treaty, and I believe my colleagues will do that. And Madam President, I would ask and accept Kuole paska. No niin, se jätti jäähyä, niin sanoisin. Able to assist in the evacuation of so many American citizens, some people that helped our U.S. mission, those that were involved in the democratic reforms in that country, but there's still a mission that we need to participate in to save people. So I would ask consent that those comments be included. Mulla on kyllä hyvä sihti noilla toisilla. Madam President, the senior senator from Maine. Madam President, Kyllä mäkin nyt selvimpää paremmin pelaan, mutta tää on nyt tämmöstä pelaamista. Senator Collins for up to 10 minutes, Senator Graham for up to 5 minutes, Senator Blunt for up to 5 minutes, Senator Romney up to 5 minutes. Siitäkin on kuullut paljon juttua siitä, mikä tää nyt oli tää Tarkov. Mutta mä oon myös kuullut, että se on hirveän buginen peli, mutta en tiedä sitä, onko se buginen peli. Madam President, I ask unanimous consent that Heidi Zisselman, a fellow in my office, be granted floor privileges through August 4th, 2022. Without objection. Thank you, Madam President. Siellä on paljon vihollisia. Omat siinä eessä pyörii, voi vitsi.
Tää on kyllä niin epätarkka tuolla pitemmillä matkoilla, että ei tää vittu osu yhtä mihinkään. Tässä kyllä joskus sitä Tarkovia kokeilla. No jo taas niputtaa nuo viholliset, niin ne osuu noin kaukoon. Pitäisiköhän vaihtaa asetta? Tuo on ihan paska asetta. Olisiko tuo SVK hyvä? Nyt melkein just nipusta mennyt tämä. The NATO alliance and the European Union. Mr. President, one cannot understand how Russia's invasion of Ukraine has Oi vittu kun ne sieltä rätkii. the case of Sweden centuries of security policy for these countries. For 200 years, Sweden has maintained a policy of neutrality. But as Swedish Prime Minister Andersson put it to me, February 20 changed everything. Mulla ei ole Tarkovia itsellä, mutta mä oon kuullut siitä paljon kavereilta. Tai ei ne mitään kavereita on, mutta tuttuja, nettituttuja. Which shares an 830-mile border with Russia, likewise concluded that Russia's aggression required a dramatic rethinking of its security. Ei kun mä just vittu tajusin. Mehän vaihdettiin Rushiin tää. Eiku Breakthrough. Breakthroughkin tämä peli vittu. Mä vaan pelaan tätä kuin Conquestia. Minulla on vielä hyökkäjiä. Vittu miten noloo. Äsken vaihon tähän pelimodiin, mutta en vittu osaa edes pelata tätä. Tai en siis niinku älyä pelata tätä oikein. Mä oon vaan liian kännissä, että mä tajuan asioita. Miksi mulla ei ole smokea? Smokeahan pitää olla aina hyökkäyksessä. Smoke granadet. Geographic advantages and military capabilities to NATO. Finland is expected to exceed NATO's 2% defense spending target this year. Siinä se koko ajan mollotti, mutta kun vittu kun ei tajua. As soon as possible. Finland has the largest reserve military force in Europe and has recently decided to upgrade its current fleet of American F-18 fighter jets with the 5th generation F-35. For the past several years, Sweden has been increasing its arms spending, and the country has advanced defense industry. Tuolla on sentään joku nuubi. Jos ne mun ammuksin kuoli, ne on aika nuupeja sitten. In the Arctic, Nordic, and Baltic regions. For decades, Finland and Sweden have had a strong history of support for NATO. Their advanced militaries are, for example, interoperable with member nations. Both countries also have supported NATO-led operations over the decades, including in Afghanistan, Kosovo, and Iraq. They frequently participate in NATO-led exercises and capacity-building operations in Africa and elsewhere. Ollut kuitenkin tehokas pistooli. During the current crisis in Ukraine,
Finland and Sweden have been invaluable partners to the Ukrainians. They have been sending vital military aid to Ukraine, as well as humanitarian assistance since February, including anti-ship missiles, rifles, body armor, and anti-tank weapons. There are few critics, Mr. President, who contend that this NATO expansion, which will more than double NATO's Vittuko osuuttaas ollenkaan? with Russia, is somehow provocative to Vladimir Putin. This assertion ignores a clear Ja älytöntä tää vittu osuminen saatana tässä pelissä. extending back years. Joskus ihan laki, vaikka niinku ampuu ihan niinku selän takaa, niin se ei osu jostain syystä ihan niinku... In 2014, Russia invaded Ukraine for the first Kerrankin ammun niinku ihan vierestä jotain, niin se ei millään osunut, vaikka ihan päähän tähtäsi. areas of eastern Ukraine. Then earlier this year, of course, Russia Metrin päästä, niin se ei millään osunut saatana. and most devastating land war in Europe since World War II. Ei tästä tule nyt hevon vittuakaan, mutta Justification sellaista se välillä on. when it invaded the free and democratic nation of Ukraine. Joku sen tän revivettää saatana. Mr. President, this expansion of NATO Nyt on kyllä niin huonot satsit, ei mitään rajoa. because of Russian provocations across the region. As always, NATO and the United States have no desire to see a war with Russia, but we will defend the territory and sovereignty of each of its members. Russia's and unprovoked invasion No vittu lataa saatana, vittu! permanently changed the European security. Onpa ärsyttävää. Ärsyttää ihan vitusti tommonen. NATO to include Meillä on jotain hyökkääjiä tässä pelissä. capable and supportive European allies, Finland and Sweden, is a necessary and deliberative response. Näin. I urge all of my colleagues in a No on näitä strong vitu vote snipereita. to join me in the swift ratification of Finland and Sweden's accession into NATO. Thank you, Mr. President. En tiedä, pitäisikö vaihtaa peliä PG-3. Senator from South Carolina. Se on sen verran hidostempoista, sitä voi pelata kännissäkin. No älä nyt vittu kiipe minnekään. Silloin kyllä kaveri on kyllä apua vailla. Kun ei näe sitä. Mä tain vaihtaa PG-3, se pelataan vähän PG-3stakin. Mutta tää kyllä loppuu ihan kohta. Pelataan nyt tää loppuun vielä. Tähän kyllä tuli päivitys äsken, että sinne pitäisi näkyä statsejakin. Joku KD-ratiokin pitäisi näkyä nykypäivänä tässä pelissä. Missä se näkyy sen KD-ratio? Ukraine is still standing bloody but unbowed. NATO is bigger. Crippling sanctions on the Russian economy. The ICC is investigating war crimes committed by Putin and his cronies. Se varmaan täällä asetuksessa näy. 100 United States senators, we can't agree on Sunday Benedeo, have agreed that Russia should be a state sponsor of terrorism under US law. So 160 days in this fight, I'm telling you right now, things are looking pretty good for the good guys. Miten vittu, päästikö me tää eteenpäin? Voi vittu. Mä luulen, että tää loppuu jo tää peli, mutta ei tää loppunutkaan. Mut pelataan nyt tää loppuun vielä. It's a group of countries organized around democratic concepts that have
pledge to one another mutual defense. Attack on one is an attack on all. It's deterred war. It's been a stabilizing influence in Europe since. Sinne meni pikakali, ei ole ennen yhtään. Harmittaa tosi paljon. NATO today is going to have more military resources than before the invasion by Russia into Ukraine. Again, I want to thank President Putin. You've done something for the democratic world that we have not been able to do for ourselves. Ja semmonen ampuja. As an organization, keep your eye on the ball. Mä edes nähnytkään tota. To my friends who suggest that expanding NATO makes us weaker against China, what movie are you watching? How can you believe for one moment abandoning Ukraine or showing less of a commitment to European stability will make China more afraid of us and less likely to invade Taiwan? Siis taistelukittikö? Siis niinku ihan täys varustus päällä. Is to become stronger in the face of aggression, to make NATO bigger, and we're going to accomplish that here in a few minutes. So to all my colleagues who have come down here and spoke, Vittu, tuo yritti puukottaa sitä, mutta mä tapoin sen. Mistä hän ampuu? Vittu, kun ei taas näe mitään. Ai niin, nää on savukranaatteja, ei pidäkään heitellä. Onhan se kyllä ihan eri, ei näin nopeasti kyllä juosta täysvarustuspäällä. Tai edes taisteluvarustuskappäällä. Ja mä sen verran armeijasta muistan, että aika rankkaa se oli. Rankkaa se oli juosta varustuspäällä. Ite joudun vielä KV-koko päällä juoksemaan joka paikassa. Mitä 11 kiloa kun se painaa se KV-koko? Eli mä nyt ihan väärin muista. On siitä kyllä aikaa. No niin. Kaveri aina, tuo taistelutoveri aina niinku kantoi ne ammusvyöt, mutta minä jouduin aina kantamaan sen aseeni. Kyllä siinä oli kantamista, saatana. Eikä ollut PKM siihen aikaan, kun ne oli KVKK. Se on se PKM, pitäisi olla kevyempi ase. En mä ymmärrä tästä mitään. Kyllä mekin päästiin niinku PKM:llä ampumaan, mutta ei me se niinku se palvelusase oli niinku se KVKK vielä. Nääkään niinku silloin kun Vilosäätiissäkin sanoi sitä, että mä niinku 40 punnerusta tein niinku minuutti, niin ei uskonut sitä, mutta kun jumalauta, jos 6 kuukautta kantelit sitä KVKK:ta niinku jatkuvasti, niin kyllä se aika paljon voimia nostaa se saatana. Kehittää niinku voimia, että kyllä se loppupalveluksessa se, niinku se 40 punnerusta tulee ihan kevyesti. Mä nykyäänkin tein 30 punnerusta niinku ihan tosta noin vaan, niin ei se niinku se 40 punnerusta tunnu missään. Mut joo, kyllä se niinku se treeniähän se oli se KVKK.
I'm grateful that they're joining. Nyt mä vaihdan kyllä peliä, minua rupesi ärsyttää tuo niin paljon tuo bäfää. Samalla kyllä vessassa tässä, että pieni hetki taas. And they are absolutely committed that this is the moment when the NATO alliance takes on new meaning, not only to their two countries, but I think and not only Western Europe, but frankly to the world. This is an alliance that stands for shared values, that stands for border integrity, that stands for being sure that those things go into the future. I urge all of my colleagues to vote for this today. I'm glad we're able to be among the first. We were hoping we'd be the first country to approve the admission into NATO of these two countries. But we'll be among the first. I think it sends a signal to the world and hopefully to all Americans that not only is NATO important, but it will be stronger with Sweden and Finland than it has ever been. And I look forward to the opportunity to cast this vote today. Mr. President, the senator from Utah. I rise to oppose the Paul Amendment to the resolution of advice and consent to ratification for the extension of the Republic of Finland and the Kingdom of Sweden to NATO. Like virtually all of my colleagues, I heartily support the admission of Sweden and Finland into NATO. No niin. Their commitment to democracy, their military capabilities, and their resolve in the Mä kyllä face tiedä, of tuleeko tästäkään mitään, mutta katsotaan. With Russia's unprovoked attack on Ukraine, NATO has been united in providing support for the Ukrainians to defend themselves. NATO is also united in its adherence to the nyt se näkyy taas. Aina pitää manuaalisesti muuttaa tuo peli, niin particularly with respect to its provisions for mutual defense. We must not in any way appear to be going vettä kyllä pitää juoda tuu rapulaa. I fear that the Paul Amendment would do just that. Further, Senator Paul's amendment is unnecessary. The NATO treaty specifically states this, quote, "This treaty shall be ratified and its provisions carried out by the parties in accordance with their respective constitutional processes." That's in the NATO treaty itself. So adding the language of the Paul Amendment would only add confusion and potentially communicate to the world that this body seeks something in addition to the adherence to the constitutional process that the treaty already requires. Now, it's well and good for Congress to consider war powers and our role in military conflicts, but doing so as part of the ascension of Tää on kyllä semmonen bossi, että ei kyllä tiedä mitä tässä käy. May the darkness protect you. Eipäs nyt jutella, perkele. Quite ready for you. Nyt välillä roolipeli, mutta ymmärsinkö mä nyt, Jaakeri, että sä oot käynyt kertaamassa tässä viime syksynä, vai menikö nyt ihan väärin? Good time for a chat. I say again, as I have said before, I need an object of power to consume. We have one already, and there's no time for delays. Tuo on kyllä tosi tehokas. I urge my colleagues to vote down Senator Paul's amendment. Our message must be clear. We stand with NATO, with Article 5, and with the admission of Finland and Sweden into our alliance. I yield the floor. Kirjaroolipeliä. Mielenkiintoista. Senator from Illinois. I ask unanimous consent to speak for 5 minutes. I will consume the magic inside. What was a powerful artifact will be rendered no more than a trinket. But it will save my life, even if only temporarily. MPK, kun mä en oo tossa niin perillä tosta MPK-kusta. Vähän peruuttaan kattoo. Maanpuolustuskorkeakoulu. Niin, joo, just joo. Hyvähän se, jos on kiinnostunut noista asioista, niin arvostan.
He had the vision to realize that the future of Lithuania and the Baltic states was in the European Union and NATO, and worked strenuously to achieve those goals, and I was happy to join him in that effort. Now, this moment in history really complements his leadership, because the accession of Finland and Sweden to NATO is a confirmation that the Baltic Sea is safe. Gods, it's like a draught of cool water soothing a parched throat. Welcome and wonderful. There was a lot of magic in this artifact. Can't quite remember a time I felt so peaceful inside. It's good to perceive this constant fear repressed into a quiet scare. Let's hope it will last a good long while. En tiedä, kehtaako tätä sanoa niinku ääneen, mutta tuosta tulee tuosta Kalesta vähän niinku filosofi mieleen. Se on vähän niinku filosofi. En mä tiedä mikä siitä aina tulee filosofi mieleen tuosta. En nyt millään pahalla tarkoita, mutta niinku... And I'm impressed once more by your benevolence. Sillä on tuo maski, niin se ei näe, mutta se muutenkin näyttää vähän niin filolta. Mere days have passed since our first acquaintance, but you've gained the respect of years. As such, I do not wish to give you false hope. We are only treating the symptoms. Onhan tuo joku velho saakli. This newfound calm I'm experiencing gives me reason to accept without prejudice a certain degree of optimism. Time is a precious gift. With time, we may even reach Baldur's Gate, a city rife with magic, wizards, scholars, and perhaps solutions. And here's to your company. Oh, I can picture it now. Academies, libraries, laboratories, the assembled knowledge of centuries that may just set us free. Better yet, soft beds, Mä pelaan kyllä kaikenlaisia pelejä. all the other little luxuries this wilderness so brashly denies us. Gods, pay a king's ransom for a hot lavender Varsinkin mä scented tykkään näistä bath. Baldur's Minstrels Gateista. serenading as I close my eyes and let the waters Ykkönen ja warmth kakkonen oli dissolve niin lähellä all sydäntä, niin woes. kyllä tää kolmonenkin menee aika lähelle. Pitäisikö se ottaa tuo maski pois? Se anna... Oho. Anna mitään statseja kummiskaan tulla. Tää on tää posti nyt tässä tää pahin. Tää on ihan mahdoton voittaa, tää on niin paha. What to do? One day I'll catch a break. Oliko se nyt eikö me olla alakerrassa jo? Missä se on? Tuossa. Ne pitäis kaikki laittaa paikoilleen. Elminster's not around, so might as well. Flaggots will be done. Tallennetaanpas nyt tähän. Niin. Shouldn't have wished to live in more interesting times. En ole vielä kertaakaan päässyt tätä läpi tätä bossia. Niin. Jos nyt tänään pääsis.
Tää se vasta vittumainen onkin, kun pitää saada tuohon keskelle. Mitä tuo tekee tossa tuo vitun paska? Se ei tuohon vitun keskelle. Voi vittu! Se kuoli siihen, saatana. Tää ottaa heti savetuksesta. Ja mä tajunnutkaan, että se jää tuohon keskelle. Mut tohon pitäisi saada tuo vitun robotti tuohon aina tuohon keskelle ja sitten lyö mikä tuo nyt onkaan tuo mankeli. Vai prässikö se nyt on nimeltään? I would say that today, with what's going on in Ukraine, Finland and Sweden joining the alliance is even more important. When the shooting's over in Ukraine, it won't be over. NATO's I'm ready. Have to keep pushing. Nyt se on paikalla. Nyt tallennetaan tähän. Let's move. Tässä pelissä on kyllä äänet aika kovalla. Mitä vittua? Tää on taas tässä. Sen piti olla tuolla. Need to find a way forward. I'm fury. I am death. Got to keep fighting. On I go. Sometimes the only way out is through. Eat this. Got to concentrate. On my way. Another fight. Let's go. Victory awaits. Ei vittu, se hyökkää sitä vastaan. Voi vittu. Darkness, protect me. On the move. Nothing important is ever easy. Mä aion tätä niinku pienentää niinku 13 desibeliä tätä ääntä. Ihan just sen takia, että mäkään tykkää, että ne on liian kovalla ne äänet. Tää on niin vaikeeta, mä en ikinä päässyt tätä läpi. Älä lyö sitä. Can't give up. Not now. I'm fury. I am death. Siinähän tuo nyt olisi paikalla, mutta ei kukka painamassa tuota leveriä. Ei se yletä sinne asti. Heading there. Niin pienestä kiinni. One can't always be a gentleman.
Älä lyös, voi vittu. Nyt tulo turpaa. Noni. Lyös sitä. Tää helvetti. Ei saatana. Tää on ihan vitun vaikee tää peli. Nyt se on mun kimpussa tää vitu. Have to keep going. Taste my fury. Mikä osuus saatana? No niin, pakko ottaa latauksesta. Ei tuota voi voittaa mitenkään. Tää on niin vaikea tää vitun robotti. Mikä nyt onkaan? Terminator. Sitä ei voi mitenkään muuten tappaa, kun se saa tonne keskelle ja sit se prässää sen ruttuun niin sanotusti. Mut se on niin paljon helpommin sanottu kuin tehty. Miten tää on taas täällä? Mä oon tää monta kertaa saanut tänne laittanut. Onhan nyt siinä niin. Ei tarvii joka kerta uudestaan. Toimikohan tää nyt koko prässi tässä? Tuohon se pitäisi saada tuo vihollinen. Oho. Mut joo, tuohon keskelle pitäisi saada se tuo örkki tosta. No choice but to keep going. Ketähän se nyt yrittää jahata tässä? Ei mulla oo tuota crossbowia. Vai onko mulla crossbowia? Katsotaan. Tuolla on kyllä crossbow. Saisiko se? Well, so much for peace. Rough tempest I will raise. Tääkö nyt osuis, niin olisi ihan vitu jeba. No niin, nyt se tulee tän perään. Have to keep going. I speak, they burn. Survival is all that matters. Death is but a word away. Ei saatana, se meni ton perään. Tää ihmettä.
I go? I don't fancy their chances. Meni vähän liikaa. Se on niin tarkka tuo. Heading there. Victory is assured. I will ascend. Tää vittumainen tää vitu bossi. Nothing will stand in my way. Noniin, jää siihen, voi... Noniin. Äkkiä nyt sinne. Better give this a try. Ei tullut yhtään damagea, mitä vittua. Vai sitten on semmonen bossi, että voi edes voittaa mitenkään, mitä vittua. Blood comes easy these days. Miten tää nyt kuoli? Ei osunut. Still on my feet. Lance board is set. Knight to King 5. Still breathing, despite everything. Tää kyllä pitää nyt katsoa, onko tää edes mahdollista voittaa. Joo, ei siinä ole muuta mahdollisuutta kuin se kuumentaa se ja lyödä tuolla keski. Mikä nyt onkaan tuo kirpes. Tää on tosi ärsyttävä. Enkä mä tiedä, riittääkö se yksi kerta, mutta... Still alive, so that's progress. Kyllä mä tiesin, että se tonne keskelle pitää saada, mutta pitääkö se niinku... Tai onko se niinku mahdollista tässä vaiheessa vielä voittaa? Tää on vielä kuitenkin keskeeräinen peli, niin... Mut se vielä se pitää olla niinku superkuumennettu, niinku tuossa laavassa on käynyt. Mutta on kyllä tosi ärsyttävä bossi. Can't even catch my breath. Eli tää pitäisi ampua sitä. Tuli, joo, nyt se menee tän perään.
Ei riitä tonne asti. Time to strike. Need to stay focused. Ei vittu, se on vaan yhden turnin. Se riittää vaan yhden turnin näköjään tuo. Striking distance. Fall, damn you. Nagara! I wonder if this is worth the cost. Time to strike. Tää ihmettä. Miten tuo tonne joutuu? Mitä vittua? Se kuoli saata. Nyt tuokin kuoli. Tää on kyllä niin vaikea tämä. Taking position. My path be true. Nyt tulo niin perässä, että saatana. Let's light them up. Tätä ei kyllä pääse mitenkään läpi, tää on niin vaikea. Pitäisikö se ladata uudestaan? If adopted, it would be shared with all NATO members and would signal to them that we are limiting our obligations to NATO. Toivottavasti se tarvii kun kerran saada siihen keskelle, niin se kuoloo. If we go down this road, we can expect that other countries will do so as well, gutting the core commitment that NATO members make to each other. Particularly at this time, with Putin's rampage in Ukraine, his energy war against Europe, and his constant saber rattling, it would be self-defeating to do anything that casts doubt on our rock-solid commitment to NATO. Tää on kyllä tosi vaikea. So let me reiterate. Varmaan ihan tarkoituksella tehty ihan vaikeaksi, että ei ihan heti pääse läpi. Tää vaati niin monta vaihetta, että pitää olla tuo laava tossa ja sitten pitää olla tuolla tää yksi täällä, joka vetää tätä leveriä ja sitten joku, joka johattaa tän paikalleen. Niin. Huhhuh. Kipataanhan nää nyt, ei tarvitse katsoa joka kerta uudelleen. Come on, can't stay idle. Creator. Destroyer. My iron is hot. On my way. Swift and lethal. And then there are still others who say we shouldn't accept Sweden Darkness struck you down. as our greatest foreign policy threat. Let me just say one thing. Ja tämä vielä kaiken lisäksi. Ne vittu kävelee tuonne laavaan ja itsestään. Take this! Lakiv Kasivim Crash Head.
Nyt pitäis saada toho. Might as well. Noin. Eipä riitä yksi kerta, mitä vittua. Ei riitä yksi kerta. Voikohan tää nyt tehdä damagea? Eipä tietenkään. Ei saatana. Tätä ei kyllä 4-levelillä pääse läpi. Methods, as if my hands weren't full already. Ehkä me mennäänkin tappelemaan sen Haakin kanssa. Tää on ihan liian vaikee. Tää on ihan liian vaikee. Tää on ihan vitun liian vaikee. Vielä noita saatana... Miten liian onka örkkeä tulo tuohon? Tuo on ihan kyllä mahoto. Varmaan kun tässä on kato levelit käpätty tuohon 4, niin tuo on tarkoitettu varmaan isommalle levelille tuo bossi. Niin. Mikäs se oli se? Käy vähän tuo Haaki vähän tappamassa tossa. Mitä ihmettä? Nyt nää kaverit tänne näin. There is work to do. Assume nothing. Moving in. Väärä suunta tänne enää. Tuo oli kyllä niin vaikea bossi, että ei sitä saatana ainakaan 4-levelille pääse. Better not be cursed. What's in here? Sitä pääsyä ne jos tarpeeksi yrittää, mutta ei ainakaan helposti pääse. Tuo kyllä on semmonen bossi, että se pitää selvinpäin pelata, että ei sitä kyllä kännissä ainakaan pysty pelaamaan. Look. Don't! You are as thick as they come, sweetness. That pretty little eye of yours is mine. Did you think you could sneak down here without my say-so? This is my personal playhouse, and you don't have an invite. Get out! Has that wriggler eaten your brain already? Leave. Or you'll end up in tonight's stew. You'll go nicely with Mayrina. She's already marinating. Perkele Haaki. Nyt tuloo turpaa. Nyt tuloo niin turpaa. I want to have a word. No! Don't
Mustn't look, mustn't see. Pilvi on kyllä jees. Oispa pilveä. Vittu, että tekis me polttaa pilveä tossa. Mutta eipä oo tähän hätää. Kyllä mä sitä enemmän polttaisin kuin joisin kaljaa, mutta joo. I see it. I see what's to come. Me. Dead. Dead. Flesh rotten, bone shining. No. No! Can't stop! Can't! Gods, don't hurt me! Oh, please, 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 please! Monster! Monster! A mind dripping, flesh peeling, mind flayer! No! I'm sorry! A mind flayer. No intention of letting that happen. Stop! Please! Please! Wait! My sweet Callum, whose beloved asked that his beauty never fade. As you edge closer to the mirror, a pale face appears, contorted in fear. Fists slam against the mirror's surface again and again. My darling Magrum, she wished for the mind of a genius, but the silly head crossed me. My dearest Ephraim, he begged me to halt the deadly disease that ravaged him. This poor dear wished never to lay eyes on her family again. Stop! Please! Please! Missä se ovi nyt on? Tuossa. Don't look. Don't! You feel crushing waves of fear as the presence within the door recoils. It can't let people through, not again. Images flash. A man cowering, a bag open at his feet. Gold coins spilling onto the floor. His cries for mercy are cut short as the hag slices into him, removing limb by painstaking limb. She cackles. Joo, the tuo man's salavi toi. remaining flesh twisted and contorted, becoming the twisted surface of the door before you. Flee, you feel it cry. A scene appears in your mind. 2 paladins and a cleric marching through the door, shrouded in the glow of the divine. Weapons brandished, they charge into the hag's lair. Screams of terror pierce the air. You let them in? Naughty. That's a decade for each. You're mine for 30 more years, Petal. The door stays silent. Its form flickers, and you realize that the door is transparent. You see the hag, eyes bright with glee, as she sets fire to the door. With a jerk, you're pulled from the vision. The presence within shrinks, begging you not to run through it. Läpi vaan, läpi vaan.
Don't look. Don't. Stop. Please. Please. Away. Away. The door trembles at the thought of the hag. She would be furious if she catches intruders here. Siinäpähän on. The door trembles. Tääkin, että voiko nää pelastaa mitenkään näitä Maskov, mitä onkaan aina. Nääkin jos saisi jotenkin pelastettua, niin nää nyt on aika pahoja tappelijoita nämä. Tonnekään ei nykyään pääse, ennen pääse hyppäämään tännekin aina. Don't waste a step. Oho! 24 damagea. Modern tuomsum! On the move. Can't afford to let up. Nyt on kyllä onnea matkassa. Näinkin hyvin osuu. Ruore. Impero tibi. Totta kai se osuu tommonen. Joo, tässä on vuoropohjainen taistelu. Tää on tosi hyvä peli minusta. Jos vaan yhtä tykkää tämmöstä, niin kannattaa kyllä ladata ja ostaa nimenomaan. Ensi vuonna tää pitäisi julkaista tämä peli koko versiona. I won't. Auntie, be kind to our guests. Tämähän meni tosi hyvin nyt, mitä vittua? Pitäisikö tota kokeilla? Ei tapahtunut mitään. I won't hurt
them. Sinne meni. Nääkin olisi voinut pelastaa jotenkin, niin... Let's try this way. Might as well take a look. Ehkä ne voikin jotenkin, mutta mä en tiedä miten ne vois. En oo katsellut noita läpipeluohjeita, että voisiko ne pelastaa jotenkin, mutta... Tää on kuitenkin semmonen peli, että se voi niinku monella tavalla pelata tän, että ei oo yhdellä tavalla vaan, että tässä on niinku monta vaihtoehtoa, miten tää voi mennä läpi. Will ever believe this. No niin, tulihan ne muutkin perässä. Speak. Äläpä nyt juttele. Enough waiting. I crave blood. Oh, I have the magic touch. Assume nothing. Quickly then. Take heed. I see a trap. Tässäkin pitäisi olla tommonen. Mutta ei näköjään oo. Mitäs tuo tekee tossa? Can't afford any mistakes. Ala. Voi vittu, se hyppäsi tuon korkealta. Indolence breeds madness. Another step forward. Saatana. Never a dull moment. What's next, I wonder? Tää on ainoa, jolla on joku ranget weaponi. Repositioning. A trap, just as I expected. Ui, tää on kyllä niin paha bossitaistelu taas, että... Laitetaan tähän hääkitaistelu. Danger zone. Voi vittu. There, in the cave. Ei me kyllä voiteta, jos me päästä lepäämään missään. You come to my home, interfere in my business, and now have the gall to face me in the heart of my lair. You petulant bollocks! I'll rip your spine out your asshole. I'll use your blood to spice my stew. I'll keep you alive until I've sucked the marrow from your bones. And then I'll bring you back
and do it all over again. Just get out of here! Please! Stop it! All of you! Enough! Don't do this! Tähän lataa kaikki korttinsa There ekana. isn't much time to save her. Tää on kyllä vaikeutunut viime patchista. Have them ready. Never a dull moment. Bloody clever clogs. Se olikin aito. Please, please, please! Help! God, please! Are you lost? Joo, ei niinku pädikään noihin niinku räiskintäpeleihin ollenkaan, et se on ihan niinku ehdottomasti hiiriä näppis. Toki nuille, jotka konsolilla pelaa, niin niillähän on aimpotit, että ne pystyy pärjää niinku niillä pädeillä. Voco Avida! Eihän ne muuten osuis mihinkään. Tässä lukee Psionic Pull, ei Push. Miksi menee taaksepäin, kun se pitäisi tulla eteenpäin? Se pitäisi mennä tuonne rotkoon. Please, please, please! Betty May! Tuokin pitäisi pelastaa tuo. Hirvetä damagea tekee tuo. Jaa. Kumpia se nyt on noista? Ruore! Aha, onnistuipa. Kerrankin oikeeseen. Mitä helvettiä, missas ton? Have you? Oh, useless. Eat this! Mitä vittua, se damage ottanut yhtään. Näytti, eikö se olisi ollut tuossa tulialueella, mutta ei se ollutkaan näköjään.
Voi vittu. Tällä vaan healthi kasvaa. Tää on niinku... Ei viime pelissä tai päivityksessä ollut näin paljon tällä healthia. Tuokin missaa, aina mitään ihmettä. Mä taidan kuolla tässä kyllä. Oon mä tän kyllä ennen voittanut, mutta nyt tää on kyllä tosi paha. Ei nuo missään kaikki nuo. Turpaan tuloa, että tukka lähtee kyllä. Ei mulla mitään skillejäkään mitään käyttää enää, nää on kaikki loppu. Noita voi kyllä aina heittää tonne. Just another blood, petty harlots. Tää kyllä niin meni penkin alle, ettei mitään rajoa. Pakko kyllä ottaa latauksesta, ei tota voi voittaa. Pitäisikö käydä restimässä ekana ihan ennen kuin ruppee taistelemaan? Siinä on vaan niin pitkä matka tonne restipaikalle, että huhhuh. Tässä on kyllä niin pitkät nuo latausajat, että... Käy vähän restimässä, niin saadaan täydet skillit. Tai sitten ei käykään. Painoin väärään suuntaan. Sitäkö se on kun kännissä on niin. I'll rip your spine out your asshole! I'll use your blood to spice my stew! Tässä nyt ei onneksi ole mitään vaikeusastetta, tää on niinku vaikee. Tän vaikeusaste on niinku vaikee kaikille, että voi valita parempaa, helpompaa. Just get out of here, please! Stop it! All of you! Taas se teki se saatana tuo monistustaian tossa. That cage won't last. Clever clogs. Pawn to cleric 4. Voco Avina! Täällä muuten Okka pitää tulitaikoo. Pitäisikö käyttää tämän piruuttain? Tuo kyllä auttaisi paljon. Mut se kyllä voi purra omaan nilkkaankin.
Please, please, please. Kokeillaanpas tämmöstä taktiikkaa ihan piruttain. I'm ready. Intended! So desperate to be special. Betty, mate. Please, please, please. Don't get too close. Dekton! Ei tule sitä makea tosta, voi vitsi. Time has come. Flagra! Please, please, please. Ei saatana, toi hyökkäs meitä vastaan tuo. Mä luulen, että se hyökkäsi ton vitun haakia vastaan, mutta purin omistajansa kimppuun niin sanotusti. Tää hyökkäs omistajansa kimppuun. Please, please, please. Another human infesting thing. Tääkin on siis paljon vaikeampi mitä viime patchissa. Tää oli paljon helpompi. Aid me. What fools these mortals be. Se kuoli muuten tuo yksi. Dekton! Please, please, please. Get me out. Ei vittu, en tätä päästä läpi vieläkään. Pakko ottaa uuden. Pakko käydä vettä lisää, että tuu ihan krapulaa tuu. Huomenna. Krapulaa se vasta paha on, jos krapulaa kuuluu. Ikävää. Varmaanpa mulle 800 kallistaville krapulaa tulee. Vaikka olisikin 4. No, latappas nytte. Eikö ne vieläkään sitä NATO-jutusta saanut äänestettyä? Nyt on mennyt jo vaikka miten monta. Mr. Peters, Mr. Peters. Mr. Barrasso. No. No eikö se ohi jo ihan täysin? Kyllä mä ajattelin tää voittaa tässä pelissä. Proceeding. No nyt käyn kyllä lataamassa ne skillit tässä ekana. Take heed.
see a trap. Oi vittu. No nyt se näkyy tuo. Eikö tässä pääsekään? Mitä ihmettä? Ai niin, niistä on osoittanut jollekin republikaanille. Siellä kyllä oli niitä pari niitä vastahankaajia. Saas nähdä miten käy. Eikä se nyt estä koko prosessia. En mä nyt kyllä ymmärrä miten tästä pääsyy takas. Vai onko ne muuttanut sitäkin tuossa viime päivityksessä, että ei pääse mitenkään takaspäin? Voihan se olla, että ne on muuttanut sen jutun, että sitten ei pääsekään enää. Ennen pääsi kyllä takas vaikka miten pitkälle. Nyt ei näköjään pääse enää. Prime spot for an ambush. Mr. Scott is South Carolina. Mr. Coons. Kyllähän nyt läpi äänestä, eihän siitä nyt ole mitään epäilystä, mutta näkee vaan miten paljon vastahankaa sillä on jollakin. Mr. Braun, aye. Mr. Warnock, Eager for battle. There, in the cave. Aina on joku, joka on vaan ihan vaan sen periaatteesta eri mieltä, että kunhan vaan on eri mieltä, niin se riittää jollekin. Interfere in my business and now have the gall to face me in the heart of my lair. You petulant bollocks! I'll rip your spine out your asshole! I'll use your blood to spice my stew! I'll keep you alive until I've sucked the marrow from your bones. And then I'll bring you back and do it all over again. Just get out of here! Please! You want Enough! girls so bad. Don't do this! She'll be roast like a goose if that fire isn't put out. Oh, Betty May! Got to move. Sammutetaanhan tää ekana, tää tuli tästä. Mitä vittua? Eipä sammutetakaan vielä. Tuo kyllä missään joka vitun kerta. Tuo ei yletä tonne. Tuas nihil! Mitä vittu, ne on kaikki holdissa nyt. Nyt tulee taas turpaa niin pahasti, että ei mitään rajoja, mitään rajoja.
Ja siellä taas kuoli tuo, voi vitsi. Tuokin kuoli. Ei saata, nähän kuoloo ihan... Kyllä nyt rätkii, saatana. Tää ei kyllä nyt mene mitenkään tää peli. Nää on kyllä vaikeuttanut tätä ihan todellakin. Enää minusta näin vaikeeta ollut ennen. I smell a Kipatahan nää on katsottu niin monta kertaa, että... Cage is burning. There isn't much time to save her. Oh, Betty May! Oh, Betty May! Turpaan tulotas niin vitusti, että... Step by step. Akte votuti. I won't give in. Jos tuo eka tosta rätkis helvettiin. Katoppa vaan. Nyt se on punaisella. Eipä se nyt ollutkaan niin helppo. Please, please, please. Bloody clever clogs! Help! God, please! Kannattaa kyllä ladata tämä. Tää on tosi hyvä peli. Kunhan tää nyt julkaistaan koko versiona, niin... Ensi vuonna pitäisi tulla kyllä. Ne vähän viivästyy tää julkaisu. Tää piti tulla eka tänä vuonna, mutta nyt siirtyvät ensi vuoteen. Mutta kyllä tää niin hyvältä näyttää, että... Tuskin nyt sitä... lupausta pettävät. Oh, Betty May, mongrel! Oikein pitäis nuo... kaksoiskappale tuota. Kun ei yletä sinne asti, niin vaikea noita tuhota tuolta. Oho, nyt tekee damagea, 14 jopa. Tää on kyllä hyvä tää guiding boltti. Tää, jos vaan osuu, niin tää on paras skilli mitä voi olla. Vähän kauemmaksi tosta ei ihan osu. Kyllä osuu noin kauaksi osuu. Mitä vittua? Mä en yletä tonne asti, mutta nuo kyllä ylettää tänne asti. Ja tuokin pitäisi sammuttaa tää saatana
se on ainakin hoidettu se. Got to press on. Don't let that army out of his hellhole! Oh, Betty me! Eihän mä saa vuoroakaan tässä pelissä, voi vittu. Ne räiskii vaan menemään ja mä en saa vuoroakaan. Ready. Voi vitsi, tuossa sais tyrkettyä tonne. No on taas kulmat, saatana. Jos se tönii, niin miksi se tönii taaksepäin? Mitä vittua? Onkohan tää bugi? Bugi, et se niinku katselukulma vaikuttaa tuohon tönimiskulmaan. Menis nyt punaiseksi, saatana. Tää on ihan mahdoton tää vittu taistelu tässä. Noin. Jos nyt vielä kerran kokeilisi, jos ei mene, niin sitten lähdetään nukkumaan. Pelataan sitten vähän niinku selvemmillä kelillä. Mr. Bennett, no. Vittu kun tässä ei pääse nukkumaan, saatana. There, in the cage. How can I help? Ei nyt jutella perkeleen Kale. Under the previous order, any committee conditions, Mutta voikohan tässä hiippailla tonne? Don't do this! Resolution of ratification as amended. Madam President, Majority Leader. may we have some order, please, Madam President? Senate will come to order. Thank you. Since its creation over 70 years ago, no alliance in human history has done more to advance the cause of freedom and democracy than NATO. Today, Voi perkele. democracy in Europe is under attack. Belligerent autocrats. The U.S. Senate is voting That cage won't last. by partisan fashion to approve Finland and Sweden's accession. Ei tuu mitään. Substantively and as a signal to Russia, they cannot intimidate America or Europe. Thank you, brother. Kyllä mä roolipeleistä tykkään kyllä. Thank you, Madam President. Putin has tried to use his war in Ukraine to divide. Instead, today's vote shows our alliance is strong. Oh, Betty me! I applaud the leaders of Sweden who made a bold choice to depart Oh, Betty me! with respect to NATO. I'm confident they'll be. No niin, voi helvetti, tuo kuoli heti. Back in May, we met with the Finnish president and Swedish prime minister to conclude their accession as quickly as possible. Today, we're keeping that promise. I also want to thank my colleagues on both sides of the aisle for springing into action in this matter, especially Senator Menendez, the chair. Tää on kyllä muuttunut mahdottomaksi tää taistelu. As well as Senator Shaheen and Tillis, who've been our leaders in reaching out to NATO. Näitten levelikkä ennen näkyy tuossa leveli, mikä, tai tässä mikä on tää nimi, niin näkyy noitten leveli aina, mutta nyt ei näy sitäkään. Ei edes osu tonne.
Take you. Gun safety bill approved the largest investment in U.S. science and technology in generations. They invested in the largest expansion of benefits in decades, and today we're strengthening the NATO alliance. On a bipartisan basis. Noni, voi Vidale. Eikä tosiaan älyttömiä kirjoita näissä aina, mutta kun... Totta kai se missaa tuolta asti. Reach this moment, rest assured, you have many friends in this chamber. You promise to get this done, and we will always stand by your side. Oh, Betty! Enough! Don't do this! Ask for the aid. There's sufficient seconds. There appears to be, there is. En mä edes pääse pelastamaan noita vitu omia. Nää kyllä rätkii niin kovilla panoksilla, että... Anna mun vuoro välille. Mr. Bennett. Mrs. Blackburn. Mr. Blumenthal. Let's end this. Onward. Mr. Blunt. Bloody hells. Help! Help! Oh, help me, please! Come on, get up. Victory awaits. Mr. Blunt. Mr. Booker. Eipä yletä tuokaan. Make way. Get me out of this hellhole! Oh, Betty, mate! Don't let that awful hack hurt me! Incandescent! Mr. Bozeman. Mr. Roth. Crush it. Mr. Brown. Mr. Burr. Ms. I'm not Cantwell. Ethel, I swear! Save me! I'm Mrs. begging Capito. you! Mr. Come on, Carden. Mr. Carper. I will ascend. Bloody clever clogs! Thank the gods! Mr. Casey. Mr. Cassidy. Hienoa lullin kuiskaus. Mr. Coons. Mr. Cornyn. Millähän tää nyt sais? Acte fortitude. Mr. Cornyn. Miss Cortez Masto. Ei sen tää tappanut kerrasta. Are you lost, little one? Maybe your soul will make it back home. Darkness guide my hand. Mr. Cotton. Eihän siihen osukas, saatana. Mr. I Cruz. will ascend. Mr. Dean. Ms. Duckworth. Hitazeth. Oho! 20. Mrs. Feinstein.
Fisher. No niin, voi vittu. Gillibrand. Mr. Graham. Swift and lethal. Mr. Grassley. Mr. Haggerty. Ms. Hassan. Mr. Hawley. Just another of those petty harlots. Aina se kysyy tota samaa kysymystä. Voi vittu, milloin Hot Wingsia? Ei tuu Hot Wingsia. Mr. Kelly, Mr. Kennedy, Mr. King, Miss Klobuchar, Mr. Langford, Tai sit jos joku donatee Hot Wingsia, niin sitten tulo Hot Wingsia, mutta en mä ota donateja vastaan, niin. Mr. Manchin, Mr. McConnell, Oh, useless. Mr. Merkley, Mr. Ei me kyllä Moran, pärjätä tälle mitenkään tälle, tää on ihan vitu paha. Mr. Murphy, En mä oo pannannut ketään. Vai pannasinko? En mä muista, sä toistat tuota samaa kysymystä joka kerta. Mrs. Murray, Mr. Ossoff, Ne kuoli muuten kaikki. Ei voi se revivettää ketään. Ilman scrollia, tolla kyllä pystyy revivettää. Take you. Just another of those petty harlots. Älkää painostako. Mr. Peters, Mr. Portman, 67 vielä. Mr. Reed, Strike. Mr. Mulla ei oo healttiakaan laitto. Ms. Rosen, Mr. Rounds, Mr. Rubio, Mr. Sanders, Mr. Sass, Eipä pysty siirtämään. Mr. Schatz, Mr. Schumer, Mr. Scott of Florida, Ois pitänyt jakaa alussa nuo Mr. Scott of South Carolina, potionit paremmin. Mr. Shaheen, Mr. Shelby, Miss Cinema, Miss Smith, Miss Stabenow, Tuolla ois. Joo, ne nyt painostaa. Sullivan, Mr. Tester, Mr. Thune, Antaa yrittää, antaa yrittää. Eihän tuo nyt osukaan tuohon. Mä en oo helppo painostettava, että siihen malliin sitten. On your feet. Mr. Van Hollen, I am fury. Mr. Van Hollen, I am Mr. death. Warner, Mr. Warnock, Ms. Warren, Mr. Whitehouse, Mr. Wicker, Ei tätä voita mitenkään, tää on kyllä niin vaikea. Huhhuh. Ehkä tänne pitää palata sitten myöhemmin. Tää on nimittäin niin vaikea, että tää on vaikeutunut siitä viime päivityksestä, niin ei tätä pääse enää niin helposti mitä ennen. Ehkä mä yritän sitten joku parempi päivä sitten, toinen päivä sitten. Ei nyt tuu yhtään mitään, ei yhtään mitään tosta. Aika tätä peliä jaksa pelata enää. Tai jaksamme tätä peliä pelata, mutta en tota taistelua, että pitäis jatkaa jostain muusta kohdasta. Onko mulla jotain savea, mistä sais palattua vähän niinku... Palattua vähän toiseen taisteluun niin sanotusti.
Inhofe, Kane, Kelly, Kennedy, King, Lee, Marshall, McConnell, Menendez, Moran, Murkowski, Murphy, Murray, Peters, Portman, Reed, Missäs kohtaa tämä on? Romney, Rosen, Rubio, Sanders, Schatz, Schumer, Scott of South Carolina, Shaheen, Shelby, Sinema, Smith, Tillis, Toomey, Tuberville. Nytkö ne äänesti vai mitä ne nimiä lukee tuolla? Warnock, Warren, Whitehouse, Wicker, Wyden, and Young. Mr. Carper, aye. Mr. Sullivan, aye. Mr. Thune, aye. Mr. Padilla, aye. Mr. Cotton, aye. Nyt vielä päästä... Vai päästään pois vielä? Laitetaanpa tähän tallennus, niin haakitaistelu, niin pääsee palaamaan tänne sitten, jos haluaa. Ei tosta kun tosta. Ei pääse vielä vastravella. Senator Hawley voted in the negative. Stop! Please! Please! Away! Away! Let's see this done. Don't look. Don't! Mr. Johnson, aye. Please! Tuossa uloskäynti. Please! Away! Away! Onward. Ever onward. Don't look. Tässä on uloskäynti. Nyt saa vaikka restiä. Täällä on vaikka miten paljon pelattavaa täällä Underdarkissa. Mä keräsin vaan itelleni, en mä niitä... Sen 10 litraa keräsin pakkaseen ja se riittää mulle. Tai 9 litraa sinne tuli, mutta... Puhistuksen jälkeen. Eikö tuossa on tuo? Tässä. Mr. Burr, aye. Mr. Scott of Florida, aye. Tänne näin. Ja puolukoita pitää käydä sitten, kun tulee puolukat kypsyksi, niin sitten käy puolukoita keräämässä vielä se 10 litraa. Joo, puuron kanssa menee mustikat ja puolukat tosi hyvin. Tai no mustikat menee paremmin, mutta Mutta just tommosissa kaikessa ruoanlaitossa justiinsa. Verilettuja ja maksalaatin kanssa sitten puolukoita. Scorch Oi marks. saatana. Hints of weave too. There might just be trouble afoot. Mr. Durbin, aye. Nyt ammu. Dark Lady, let me strike true.
On nyt perkele tämänkin kanssa. No time to rest. You've made a grave mistake. Nääkin on vaikeutunut viime patchista ihan älyttömästi. Ei nää näin vaikeita ollut. Missä se nyt on? No. Don't bleed out on me. Kelle se oli se revive-scrolli? Tuolla. Sehän kuoli, saatana. Can't give up now. Looking ahead. Tuossa, katoppa vaan. Take Huro. At the ready. Cursed to put my hands on everything. Miss Stabenow, I. Mr. Ossoff, I. Let's get this over with. Raitten, voi vittu. Shatteri kyllä käy aina kaikkeen. Ei nyt mitään jutteluita, perkele. Ei nyt mitään jutteluita, perkele. No niin, se kuoli siihen, voi vittu. Nousepa ylös, nouse. Voi saatana. Much longer. Wits and blades, always sharp. Meepä nyt vittuu siitä, mä sanon suoraan. It's getting dark. Can't hold on. Tää on kyllä niin vaikeampi peli, mitä se viime... Missä se nyt on se tuossa? Mr. Braun, I. Niin mä oon lukenut seesamisiemeni ainakin jotain kertyy, mutta... En mä auringon kukaan siemenistä oo kuullut niinkään, että sinne olisi kertynyt, mutta... Yleensä ne just niihin siemeniin kertyy ne kaikki paskat. I think this is it. Missä se nyt on se scrolli? Mr. Rounds, I. Please. Help. Minnehän se hävisi? Äsken se oli tossa, mä siirsin sen tälle. What am I to do? Mutta ei osu vaan silmään, missä se olisi. The air is ripe with magic. Action, not reaction. Eikä tää pukannut tää peli taas. Tuossa, katoppa vaan. Tossahan tuo. I wonder what the next move is. Heal me or I'm done for. Se sirkkästä. My faith protects me. I'm slipping away. Help. Whatever comes, I'm ready.
Klobuchar, Miss Klobuchar, I. Ei se siirrä sitä. No nyt se siirti. No time to dally. Joku puki on tuokin näköjään. Tuolla on tuo. Tää kyllä pukaa tää peli ihan älyttömästi, saatana. Tää on vielä niin keskeeräinen, että... Niinku tässä justiinsa. Riittääkö tähän vaan käsipäivää? Eikö riittää käsipäivää? Katoppa vaan. Mr. Manchin, I. Joo, ei se tarvinnutkaan mitään revivettämistä. Ei kun eteenpäin. A log. How tempting. Kaikki bonukset käyttöön. Tää on vielä early access tämä peli. Ensi vuonna pitäisi tulla julkaisu tälle pelille, että... Tää on vaan tää eka chapteri tässä saatavilla nyt. Ja sekin on hyvin keskeeräinen, että... Mr. Kramer, I. Joo, early access on. Mut silti mä oon pelannut tän varmaan 10 kertaa läpi jo saatana tän pelin. Voi vittu. Äkkiä nytte. Tähän tulee tosiaan näitä päivityksiä koko ajan, niin nämä muuttuu nämä jutut. Esimerkiksi nämä tornit täällä oli paljon helpompia niin kuin viime päivityksessä. Nyt nämä on niin vaikeita. Nämähän ampuu koko ajan. Ja tuo haakikin oli hirveän helppo ennen. Nyt se on niin vaikea, että sitäkään pääse heti. Saatana. Sellasta se on, sellasta se on. Mind is the advantage. Eihän näitä saa tapettua mitenkään taas tässä. No niin, voi vittu. Tuoka ei kuulu kerrasta. I'm ready. Whatever it takes. Eikö tuo tuhoutu? Minne? I'll take this way. Kumpaakaan suuntaan ei tehdä kerralla. What now? These boots have seen everything. Ei tuhoutunut kerrasta. Can't afford to stay idle. Tuo kyllä kuoloo nytte. Ei kuollutkaan. On I go. Nää kyllä kuoli nää tyypit tässä. Now what might you be hiding? Tää helvettiä. At least things have stayed interesting.
Se on myrkytetty, niin se kuuluu koko ajan. No ei se kerennyt parantaakaan sitä. Ei kun kerkis, mitä vittua? Vähän pukailee. Miss Hassan, Need to find a way forward. Eikö onhan täällä tämä. Tää pelastaa, tää on niin hyvä aina tässä. Fate spins along as it should. Dost thou require a resurrection? Kyllä, kyllä, resurrection. Then thou must return with the proper payment. 200, chip. Well counted. I recommend keeping my distance for a moment. Kale vielä. Kale pitää pelastaa vielä. And dusk I strike thy name from the archives. Kale on vähän niinku Kalle, eli Kale. Kale. Eikö se nyt anna enää sitä? Voi vittu. Fate spins no niin, tulihan se sieltä. Dost thou require a resurrection? Yes. Then thou must return with the proper payment. No niin, Kale sieltä. Well counted. I recommend keeping my distance for a moment. By doom and dusk I strike thy name from the archives. Rise. Vitsi, kun tosta tulee se yksi kappale mieleen, mikä se oli se. Voi vitsi, mikähän se bändi oli, pitäis katsoa ihan. Amorphis tuli ihan mieleen se. Rise. Nehän laulaa aika matalalla äänellä. Ei niin, me ollaan täällä kämpissä saatana. Nyt vittuun tältä. Give it a shot. Amorphis on kyllä vitu hyvä bändi. Tullut paljon kuunneltua kyllä. Täältäkin piti mennä jostain vitu ovesta, mutta muista mistä ovesta se nyt tuli. Ei se tämäkään ovi ollut. Eikö tämä ovi se oli? Joo. Just out of view. Voi vittu, kun se häviää aina tuo hyppynappi tuolta. Breathe deep and move. Eihän täällä ollut tykkejä, ei ollut tykkejä. Very well. Eikö tossahan on noita yrttejä? Näitä piti kerätä näitä sieniä täältä.
sille yhdelle tyypille. Ja tuolla on noita sporeja. Noitakin piti ottaa. Let's have a look. Looks like some kind of magical contraption. Now to get it to work. Ai niin, me piti päästä sinne alakertaan vielä. Basementtiin niin sanotusti. Ei se täältä ollut. Tästä saattais päästä. No niin, Kale tänne, Kale. Not reaction. Eikö nää on vielä täällä kerroksessa? Nää pitää hypätä eka alas. No niin, tänne vaan. Täällä on tää Vetervallin, tää voi hypätä korkealtakin, niin se ei kuole. Väärä nappi taas. My pleasure. No niin, tänne näin. Sinne. Hei, se antoi tollekin tuon Vetervalli, no niin. Katsotaan voiko täältä korkeudelta hypätä. Kato vaan. Kato vaan. Ja tämäkin pitäisi pystyä. Never mind. That should work. Let me work my magic. Let's go. Täällä on myös nää, pitäisi olla nää sussurploomit. Mistra, what are these accursed flowers? I can feel my magic ebbing away. Mikäs trumpetti siinä on? Eikö se ole sieni? No voi perkele, ne on lukossakin vielä. Knock knock. Tähänkö tää jäässä? Voi vittu. Multa loppu lockpickit. Eli ladataan uudestaan. Ei siinä auto muu. Tuo on vaan siitä huono peli, jos tässä ei lataile, niin joutuu lähtemään hirveän kauaksi etsimään jotain vitun lockpickkejä. Enkä mä jaksa lähteä etsimään lockpickkejä just nyt. Pitäisikö tuo jättää tonne ylös? Eihän se nyt haittu, se ylliä. The right tools for the wrong trade.
No niin, nyt se aukesi. Onward. Ai niin, ne pluumit piti käydä. Mine for the taking. Mistra, what are these accursed flowers? I can feel my magic ebbing away. Siinä olisi vaikka mitä kristallia. Mutta enpä niillä nyt tee mitään yhtään mitä. Tässä vielä... En tiedä koko versiossa voi tehdä, mutta ei vielä tässä Early Accessissa tee mitään. Tähänkö nyt tullut ne? Tän bossin jälkeen mä kyllä lähden nukkumaan. Kello on jo niin paljon. Täältä pääsee yläkertaan. Tuossa. Let's chat. Ei chattailuja, ei chattailuja. Did you want something? Nyt tulee nimittäin tuo bossin. New sounds to dampen dark oppression range. Is it the foe? That foul, contemptuous heel? An unbeknownst command by fools that would intrude. Now steel shall ring, false tongue will speak no more. Kyllä niitä videoitakin tulee. Näinkin saisi tyrkättyä tonne laajan yli. Eipä saakka enää nykyään. Tällä saatais saada. Sinne meni saatana. Sinne meni homo. Siellä on. On this vote, the yeas are 95, the nays are 1, and 1 senator responded to president. 2/3 of the senators present, quorum being present, having voted in the affirmative, the resolution of ratification is agreed to. On the double. Take this! Under the previous order, the motion to reconsider is Tuli ei varmaan noihin kaikkein paras oo, mutta enpä älä nyt valikoida parempiakaan. Sinne meni sekin. Morning business for debate only with senators permitted to speak therein. Without objection. Mr. President, I rise today to speak about the nomination of Robert Gordon. Earlier this year, Mr. Gordon had strong
Onneksi nuokin missaa, ettei minä vaan. Shatteri on kyllä niin hyvä skilli tässä pelissä, että mitään rajoa, ei mitään rajoa. Senkin voit, ei yletäkään. Ei riitä liike. Voi vittu, kun tuokin pitää missata aina. Voi vittu, se nyt tyrkkäs mut tonne alas. Voi vittu, mikä kusipää. Ei sitä kyllä pelasta kukkaa sieltä. Ei vittu, tästä on kyllä niin vaikea tullut taas, että huhhuu. Ei näitä voi enää tönästä yhtään minnekään. Vittu, kun nämä molemmat sais tästä alas, niin... Tuo ainakin lenti helvettiin siitä. Ja kuolikin siinä. HHS has responsibility for critical programs like Medicare, Medicaid, and the Children's Health Insurance Program, just to name a few. The Assistant Secretary for Financial Resources must ensure that these programs and many others under the umbrella of the department. Joo, ei vittu, tää on ihan vitun vaikea nykyään tää peli. On lisänneet hirveästi vaikeusastetta tähän. Ei vittu, mä lähden nukkumaan nyt. Tää ihan selviinpäin pelata joskus tätä, niin voi mennä paremmin. Eikö mulla jäänyt hyvät savet jäi kuitenkin, pääsee jatkamaan suoraan tosta. Nyt on kyllä pakko lähteä nukkumaan, rupeaa väsyttämään niin paljon. Ei nuo saatana USA saanut vieläkin jauhaa tosta noita puheenvuoroja. Ei ne oo vieläkään päässyt äänestämään. Ei ainakaan tohon liveen oo tullut, että ne ois äänestänyt. Mä vähän sitä ootin, että pääsit sen katsomaan, mutta vittu mä jaksan valvoa niin myöhään. Vai joko ne äänesti? Mut joo, palataan taas. Hyvät yöt vaan kaikille.